Renne Korppila podcast jakso 5 on jo koittanut yllemme ja tänään täällä mun vieraana on Sisko Savolahti. Oikein hyvää. Onko tänään maanantai? Maanantai, kiitos. Kiitos ja hyvää päivää. Kiitos kutsusta. Ja itse asiassa tuossa juuri tajusin, että siis nyt kun maanantai, niin ensi viikollahan on jo jouluaatto, mieti. Oho, ensi viikon sunnuntain. Se tulee aika äkkiä. Se tulee, koska mä oon niin kuin hädin tuskin selvinnyt itsenäisyyspäivästä ja eilenhän oli joku adventti varmaankin ja se oli sunnuntai, mutta sitten mä en ehtinyt sillä, niin kuin sisäistää sitäkään näin, kun hän menee näin. Mun pitää tehdä jollain ostokselle tänään, mutta tässä siis podcast-sarjassahan oikeastaan jokainen tähän asti täällä kylässä ollut, niin on jollain tavalla mun jotenkin tuttu tai frendi tai näin, koska vieraat ihmiset pelottavat minua. Niin, ja koska sä tunnet kaikki. Ei kun mä en tunne ketään, sen takia Lasse oli 2 kertaa. Mutta siis mehän ollaan siis tavattu alun perin, tai ensimmäistä kertaa tuolla Laajasalon kristillisessä opistossa, jossa molemmat olimme opiskelemassa Raamattua. Kyllä. Sitäkin, tai sitten se olimme siis radiotyön linjalla. Koska tämä oli? 2003-2004. Kausi. Joo. Ja oikeastaan väittäisin, että siellä jo me tietyllä tavalla niin kuin me vähän niin kuin aika nopeasti klikattiin, tai siis silleen, että me, ainakin mulle tuli se tunne, että meillä on se tietynlainen aika semmoinen sanotaanko synkkä maailmankuva. Joo, ehkä. Molemmilla jo silloin, tai semmoinen vähän semmoinen nihilistinen ja kaappigoottimainen Mä en kyllä silloin vielä tiedostanut sitä lainkaan, mutta mä muistan kyllä, että mä olin silleen, että sulla oli vähän erikoisia juttuja, ehkä vähän sellaisia, että ihmiset vähän hiljeni, kun sä olit sanonut jotain, mitenköhän tuohon nyt pitäisi suhtautua. Mutta sen mä muistan, mun täytyy sanoa, että mä unohdan, että kun siellä oli 2 ihmistä ja sinä, jotka oli muistaakseni ehkä 26-vuotiaita. Olit sä 26 vuonna 2003? Mä oon... Vai 28? Jotain semmoista. Mulla on vähän 30 siinä varmaan. Niin, ja mä olin 20. Ja sitten mä mietin, niin kuin, että miten tollanen niin kuin vanha mies, että nyt se jotenkin etsii jotain uutta uraa, että kuinka noin... Noin vanhana vielä vaihtaa. Niin kuin. Ja nyt kyllä mä oon 26-27 niin, silloin, niin. Koska sitten mä olin sit pari vuotta Ylellä ja sitten mä muistan, että mä olin 30, kun mä oon aloittanut Energylle. Niin just, joo. Elikkä näin. Ja siis itse asiassa toinen vanhus oli Roberto Rodriguez. Nimenomaan. Ja te Roberto kaksi kanssa oltiin samanikäisiä semmosia... Käpyjä. Joo, kyllä. Me oltiin molemmat kyllä Robertonin kanssa silloin semmoisia henkisiä setiä vähän niin kuin jo siinä ja se, ehkä säkin olet vähän sen henkinen täti. Joo, mutta jotenkin nyt 35-vuotiaana on tietysti on ollut jo monta vuotta, mä oon niin kuin havahtunut siihen, että todella ajattelin 26-vuotiaista silleen, että noin nyt voisi jo lopettaa. Mä yritän muistuttaa itteni siitä, aina kun mä tapaan nykyään jotain itseni nuorempia, ja sitten mä oon silleen, että ei tiedä elämästä mitään ja jotain. Niin, eihän se tiedäkään. Niin, se mietit itse 20. Niin, en mä tiennytkään kyllä. Niin, mun mä luulin tietäväni kaiken, niin se tässä on niin surullista. No joo. Niin, mutta se on tavallaan hauskaa aikaa se, kun luulee tietävänsä kaiken, koska sitten pikkuhiljaa siinä, niin kuin sanotaan, kun mennään sitten 20 sinne 5 ja siitä sitten 30, niin sitten se alkaa kyllä niin kuin napisemaan vihdoin pikkuhiljaa sormille, että eihän tässä tiedä vittu mistään mitään. Niin. Toisaalta se on myöskin hirveän levollinen tunne, kun tajuaa, että ei tiedä mistään mitään, niin sitten ymmärtää, että kun ei millään todellakaan ole mitään merkitystä. Niin, mutta mun mielestä se on raskasta, koska nykyään, koska nyt kun mulla on jostain asioista semmoinen olo, että tämä asia on näin, ja mä sanon tämän nyt äänen, tai mä kirjoitan tämän asian, että tässä mä nyt olen pohtinut, ja näin tämä on, niin siinä mä kuitenkin on silleen, että no, et ehkä huomenna tai sitten parin kuukauden tai vuoden päästä mä ajattelen tästäkin silleen, että mitä mä oikein mietin, en mä hävettä jo sitten tavallaan vähän etukäteen silleen, se, mitä mä oon tekemässä. Mä otaisin vaan ajatella. Pakkohan mulla se sanoa. Niin, mä oon varannut vähän niin kuin mun mielipiteelle semmoisen niin kuin sen pysyvän muutosoikeuden. Okei. Okay. Mä voin tänään olla ihan 100% tätä mieltä, mutta huomenna mä voin kääntää sen ihan täysin. Kelkkani aivan täysin. Sä et niin koe, että sun pitäisi sanoa se etukäteen silleen, että tässä Ei, missä nimessä. Mä niin kuin pitäisi olla selviönä. Että niin. Et niin kuin... tavallaan niin kuin, mun mielestä tyhmyyttä ei ole se, että sä niin kuin, lauot mielipiteitäsi ja oot vaikka ns. Väärässä. Niin, vaan niin. Todellinen tyhmyyshän syntyy siitä, että kun sä et myönnä sitä niin. Senkään jälkeen, kun sä tajuat, että ei vittu, nyt mä olin väärässä. Se on ihmisellä hirveän yleinen piirre, että ihminen ei semmoinen pysty myöntämään sen väärässä. Tai niin kuin yksinkertaisikin asioissa, että mokannut jotain. Joku tulee sanoa, että hei anteeksi. Siis jos on vaikka työyhteisössä, niin tämähän on hirveän yleinen tilanne, että
että tavallaan, että jos joku joutuu niin kuin nuhtelemaan, on, on tilanne, että missä joku on munannut, tehnyt jonkun virheen, ja toinen joutuu tulemaan nuhtelemaan sitä, niin tämähän on sille nuhtelijalle helvetti, se joutuu kerään semmoista henkistä voimaa ja energiaa siihen, että se tulee nyt, että no niin, nyt sä oot nyt tehnyt tässä nyt virheen, koska 99% reaktio on se, että se ihminen kieltää. Niin. Alkaa väittelemään, vänkäämään vastaan. Mä otan suomalaisen muutaman kerran, kun mä oon munannut jonkun jutun. Ne ei ole ikinä niin vakavia. Jos puhutaan vaikka sitä mediaa vasta, niin mitä sä nyt voit oikeasti vittu munata? Niin. Oho, unohdin nyt tänään ajaa jonkun helvetin kaupallisen kampanjan. Niin. yksikään ihminen ei menetä henkeään sen takia. Kukaan ei vamma. Joku suuttuu siitä, sit se on niin, joku mainostaja nyt vähän voi pillittää. Buhu. Niin. Ja on käynyt näin, ja sitten mulla on tultu, ja se näkee, kun tämä esimiesasemassa oleva henkilö tulee, ja se on niin pumpannut itseänsä, että nyt mun on pakko mennä sanoa tuolle, joo pojat, nyt unohtuu ajaa se mainos. Sitten mä sanoin, ai, joo, anteeksi, sori, niin unohtuu. Niin se, kuinka se ihminen tavallaan niin kuin jotenkin, semmoinen tietynlainen lysähdys, mikä tapahtuu, tai semmoinen, että kun kaikki se sen vasta-argumentaatio, minkä se on päässään jo niin kuin kehitellyt, niin muuttuukin turhaksi. Ja yhtäkkiä on se tilanteessa, mutta mitä tämä ratkaista? Ai niin pitkälle olekaan mietitty. Niin se joutuu hyppää siihen. Niin pitkälle olekaan mietitty, kun nyt ollaan vaan niin kuin ensin niin kuin valmistautunut puolen tunnin väittelyyn siitä, että kuka on syyllinen. Niin. Että se on niin kuin hirveän semmoinen huvittava piirre. Mutta toi on mielenkiintoista, koska mun itsellä kyllä mä oon ihan siinä roolissa silleen, että mä oon tosi pahoillani, mä oon tehnyt virheen, mä odotinkin sitä, että mä tuun todennäköisesti mukaamaan tämän jutun jotenkin, nyt se pääsi käymään, että ei mulla ole mitään sellaista, niin kuin, että no, mikä siinä näet sattuu, tai silleen, että ehkä niin kuin, no mä en tiedä, siis ei pitäisi tietenkään ajatella silleen, että tämä on varmaan sukupuoliero, mutta tosi monet asiat on. Kyllä se tavallaan. Ja naisilla on semmoinen ehkä vähän sellainen, no en mä tiedä johtuuko se siitä, että mä oon nainen, mutta siis, vai yritäks mä jotenkin väkisin tässä olla silleen, mennään pienellä aasinsillalla siihen aiheeseen ja sattuu niin mä leimaan kaikki naiset sitten jotenkin sellaisiksi, jotka tekee tai pelkää virheitä, niin on varmaan miehetkin pelkää. Niin, siis, mutta mä luulen, että se virheiden pelkohan on niin kuin kaikessa, mutta sitten eri ihmiset niin kuin tavallaan, se tulee eri tavalla esiin, että joillakin se voi tulla semmoisena totaalisena alistumisena, semmoista, joo mä tiedän, niin että se tavallaan niin kuin, oot jo etukäteen jo maas myynyt. Niin. Ja toisella se taas, se, onhan sekin niin kuin pelkoreaktio, semmoinen aggressiivisuus. Niin. Ja kyllähän monet eläimet hyökkää sen takia, että ne pelkää. Ja ihminen nyt sen kummempi juurikaan ole monissa asioissa kuin eläimet. Ja just sen takia se semmoinen, niin kuin, itse olen just huomannut, että kun reagoi silleen, että joo, no nyt kävi, nyt mä mokasin, ei sen mitään, että sori. Niin se on ihmiselle hirveän vaikea käsitellä, kun siinä ei tule semmoista totaalista alistumista, mutta ei myöskään sitä niinku vastahyökkäystä. Mutta onko se sitten sukupuolisidonnaista? En mä tiedä. Niin, kai se onhan tätä paljon tutkittu ja se tavallaan, että miten niinku miehet ja naiset suhtautuu niinku konfliktitilanteeseen. Sulla on paljon faktatietoa tästä. No. Sanotaan, että riitellyt paljon naista. Se on mun ainoa faktatieto. Mutta siis okei, okay, jos me nyt lähdetään niinku, tavallaan, niinku, niitä, ei nyt tarvitse myös aasin silloin, siis sulle on aika mielenkiintoinen niinku, avautuminen sun Facebook-seinällä vähän niinku, liittyen koko tähän niinku, nyt paljon velloneeseen niinku, MeToo-kampanjaan, joka on nostanut siis tosi paljon mun mielestä helvetin tärkeää keskustelua. Joo. Jos puhutaan nyt ihan niin kuin ensinnäkin lähdetään tästä niin kuin koko tästä, mikä Harvey Weinstein mulkusta ja minkälaisen niin kuin hyökyaallon se on niin kuin nostattanut esimerkiksi viimeisimpänä tämä amerikkalaisen uutisjournalismin, Amerikan koko perheen isä Matt Lauer paljastui myöskin ihan tähdeksi kusipääksi, se sai kenkään. Ja toki kiinnostaisi myöskin hirveästi vähän niin kuin tietää, että ketä tässä nimilistassa on näitä nimiä, kun puhutaan suomalaisesta kuva. Kyllä.
elokuvateollisuudesta, kun on näitä joitain nimiä epävirallisesti kuullut, mutta sen verran mullakaan, ihan niin paljon mullakaan munaa, että mä katsoin, mitä sä ääneen sanoo. Se olisi ehkä pikkasen leimaamista kuitenkin, jos se on, no mä nyt kuulin tämän. Niin, mä nyt oon kuullut tämmöistä, että se ja se antaa niinku sivurooleja muna imemällä. Että niinku... Ja en mä muista, tai mä oon varma tästä etunimestä, mutta miten tämä menikään. Niin, mutta joo, joo, ehkä me siihen niinku meinaan. Niin, mutta siis, niin, avaa vähän, miten tämä miituu, millaisia ajatuksia se on herättänyt? No ehkä niinku just se, että silloin kun sit alettiin keskustella, kun jotenkin, no mähän on vähän sellainen, että kun tulee joku tällainen ilmiö tai joku, niin sit mun ensimmäinen reaktio on se, että tää nyt unohtuu huomenna ja ei tää nyt silleen, että tässä nyt joku, et, no jotenkin mun suhtautuminen on vaan silleen, että jaha, se taas jotain tällaista. Hyvin tärkeä asia, mutta sellainen, mikä on siis tää koko tota, miten se nyt summaisi jotenkin parilla sanalla? Niin, ahdistelu, naisiin kohdistuva seksuaalinen niin kuin vallankäyttö miesten taholta, mä tiedän jotain. Niin, se on, niin kuin, se on ollut niin itsestäänselvää niin kuin omassa elämässä, että sitä tapahtuu koko ajan kaikkialla ja kaikki joutuu kärsiä siitä, mutta se on niin kuin niin semmoinen, se ei tunnu sellaiselta asialta, mitä olisi niin kuin energiaa nostaa pöydälle jotenkin suuresti. Joten sitten kun tuli, ehkä niin kuin jo sillä, kun tietyllä lailla mä niin kuin liitän ton siihen, että kun Bill Cosby-homma nostettiin isosti esiin. Ja oli silleen, että joo, että on vaan jäävuoren huippu. Mutta niin siitä tavallaan se keskustelu ei juurikaan sitten nostanut paljon muuta esiin, kuin vaan tämän niin, Bill Cosby. Niin, ja sit meni aikaa, mutta sitten niinku kaikki, mitä on niinku omassa elämässä ja kaikkien niinku naisten, ketä mä tunnen elämässä, niin sitten vaan just silleen, että en mä jaksa jauhaa tästä. Että tää on niinku... Et se nyt on sellaista, ja siihen jokainen yrittää niinku arkipäivässä jotenkin vaikuttaa, että jos vaikka työpaikalla on joku ongelma tai silleen, niin ehkä ei niinku jonain päivän menisi sinne vessaan itkeä salaa, vaan tekisi sen jotenkin niinku toisiin. Tai jotenkin kirjoittaa jonkun vihaisen twiitin, ja sitten sieltä tulee joku trolliarmeija. Tai tiedätkö silleen, niin siinä kokea oli vähän silleen, no ei tästä tule sen isompaa keskustelua kuin aikaisemminkaan. Että tämä jää vähän kohta. Mutta sitten se alkoikin silleen hyvä, kun alun tavoin niinku kasvaa. Ja mä myös ihmettelin, niin tietyllä oli vähän silleen, no, että kun se lähti jostain, oliko se Alissa Milanon? Niinku, se oli jännä. Niinku se, että mä sanoin vielä mun kaverille tuossa, ei tästä ole kauhean montaa päivää, varmaan yli pari viikkoa. Sitten mä olin se mun mielestä, niinku, että kun musta alkoi tuntua, että tässä tulee jotain tosi isoa selkeästi. Koska nyt, että Suomessa havahdutaan jälkijunassa luonnollisesti. Että Ruotsissahan se on ihan niinku major juttu, ja täällä on löysi, että no, mitäs niinku, että pitäisikö tässä joku adressi väsätä? Niin, sitten tätä tehdään. Niin, tai silleen, no joo. Eikä se nyt, no joo, bla bla bla. Niin, niin sit mä niinku jotenkin mietin vaan silleen, että tuleeko me jotenkin tulevaisuudessa sit olemaan silleen, että joku Alissa Milanon kaverin keksimä hashtagi, ja mä muistan Alissa Milanon jostain siskun ja noita sarjasta, mikä on ollut koskaan kauhean hyvä. Siitä. Niin, no mä muistan sen mä siitä. Mä tiedän, että Alissa Milanon on joku näyttelijä. Joo, se oli tosi kaunis nainen, ja se oli tämän Beverly Hills Brendan kanssa siski. Olis Rose McGowankin siskun ja noita sarjassa. Kuka siinä oli sen? Saattopi joku kolmas. No mä en just muista. Mutta anyway, niin kuin Alissa Milanon, joka, no, ehkä on vähän sellainen, niin kuin, no, has been -tyyppinen ollut tässä viime aikoina. Niin sit yhtäkkiä hänen joku kaveri keksii, että laitat tämmönen MeToo-hashtagin jonnekin Twitteriin, ja sit hän teki sen, ja sit se niinku seuraava kuva on se, että Suomessakin kaikki on se, että MeToo. Ja sulla on aika tämmönen niinku kyyninen suhtautuminen tähän, mikä toki on siis tällaisena aikana niinku ymmärrettävää, niin, koska mä tiedän just ton reaktion, koska mulla itsellä on kans se, että tavallaan mikä tahansa tämmönen hetken aktivistinen kiima ikään kuin lähtee niinku somessa, niin kuin nykyään tietysti käyntiin, niin se puhaltaa niin nopeasti ohi. Kyllä. Jutut. Ja siinä mielessä tälle MeToolle kyllä täytyy antaa nyt niin kuin propsit, mikä on helvetin hyvä juttu, että se on niin kuin pysynyt hengissä, että se niin kuin oikeasti on nyt nostanut myös aika paljon semmoista niin kuin inhottavaa niin kuin mustaa paskaa niin kuin ihmisyydestä esiin. Esimerkiksi siis, kun niin kuin mun vaimoni Iina on saanut esimerkiksi niin kuin, esimerkiksi Snapchatissa niin kuin, ihan silleen suht säännöllisesti niin kuin hänelle lähetellään jotain niin kullin kuulemisiin. Ja hän on ruunnut niin julkaisen niitä kuvia. Okay. Ottanut screenshotteja, esimerkiksi julkaisen niitä Twitterissä. Tai... Näkyykö siinä sen lähettäjän nimi? No yleensä niissä ei näy muuta kuin muna. Niin, tämä on myöskin näkynyt joskus nimiä näin. Joo. Niin todella paljon on tullut siis todella aggressiivisia kommentteja ihmisiltä, jotka ei liity mitenkään tähän munan lähettäjään. Joo. Että
miten sä voit tolla tavalla niin kuin nöyryyttää häpäistä. Tätä, häpäistä tämän ihmisen. Tämän tyypin, joka halusi ahdistella sua. Mitä hevon vitun vittua? En, siis esimerkiksi niin kuin tietenkin surullisinta on se, että nämä on esimerkiksi äitejä. Mm. Siellä on monia naisia, joilla on itsellä lapsia. Mm. Ja he on sitä mieltä, että kylläpä on nyt kamalaa, kun sä häpäiset tämän kyrvän kuvan, pyytämättä kyrvän kuvan lähettäneen henkilön. Niin kyllä se niin kuin nostattaa tavallaan. Musta on hieno tällaisia niin kuin asioita nostetaan pintaan. Että niin, ihan oikeasti meillä on edelleenkin tällaisia sellaisia ihmisiä, jotka vähän niin kuin ajattelee, niin kuin tiedät, että no mitä sä oot, että kyllähän sä vähän niin kuin oot ansainnut sen kyrvän, tai että olisit nyt tyytyväinen. Niin. Ja siis tämähän on niin kuin väsyneen läppä tämä, että miehet, että kyllä mä olisin tyytyväinen, jos naiset lähettäisivät mulle pillukuvia. Niin. No sen takiahan, siis, sehän on, sen takiahan tämä dynamiikka tässä maailmassa on tämmöinen. Niin, niin. Että kun miehet lähettää niitä kuvia pyytämättä, niin naiset ei niitä hervasti halua. Mm, jos mies sen saa sen pimpsan kuvan, niin siellä on oikeasti halua. No niin, mä oon tehnyt oikeasti jotain oikein. Niin, kuin, niin mä keskustelin tästä sattumoisin yhden ihmisen kanssa, joka on 20. Mm. Ja tota, hän, mä en sanoa, että se silleen, että hän oli niinku ollut Tinderissä ja tuli jotenkin tää, mä haluaisin, että tälle, no mikä englanniksi on dick pic, että sille olisi joku niinku ihana sana, että mä puhuisin jostain munakuvista tai jotain. Munakuva on ihan hyvä sana. No, joka tapauksessa. Tai dick pic, niin. No, no niin. Sitten mä olin silleen, koska mä oon ehkä siitä, no mä oon tällainen kukkahattu, täytyy muutenkin, mä en enää kauheasti käytä niin kuin Snapchatia, mä en ehkä jotenkin silleen, en mä tiedä. No jostain syystä mulla ei ole lähetetty näitä kuvia, en mä oon niitä halunnutkaan. Niin. Mutta sitten on ollut vähän vaikea niin kuin ajatella silleen, että onko se niin suuri ilmiö mua nuorempien keskuudessa, että onko se niin joka päivästä. Koska mä en ymmärrä sitä, että miksi joku on sillä, että tässä on niin kuin kuva mun munasta, että mä lähetän sen nyt sulle. Että ehkä mä niin kuin ymmärtäisin sen silleen, että jos ihmiset on vaikka, että ne seurustelee ja sitten ne on siellä, että nyt mä teen jotain tosi tuhmaa, että on jotain meidän välistä. Mutta joku täysin tuntematon ihminen lähettää niin kuvan. Niin, ja sitten mä en ymmärrä sitä, mitä tämä täysin tuntematon ihminen saa siitä. Ja sitten mä kysyin tämän nuorelta tytöltä tai naiselta, että kun me puhuttiin jotain siis sosiaalisesta mediasta silleen ja just tästä, että en mä muista, miten me tultiin tähän aiheeseen, mä olin juonut muutaman oluen, koska oli pikkujoulut. Ja tota, sitten hän sanoi, että joo, että kyllähän niinku, et sai niinku just joltain niinku sen kuvan. Ja sitten mä olin silleen, että et miten se niinku tapahtui, että tiesitkö sä tämän henkilön ja niinku mitä. Ja sitten hän kertoi, että no, et se oli jotenkin silleen, näillä ihmisillä oli joku sellainen, niinku, että tämä nainen tyyli luuli, että he ovat kavereita. Mutta sitten tämä mies ilmeisesti, no luuli mitä luuli, niin sitten oli mennyt vessaan ja sitten oli jotain siinä runkkailu, anteeksi vaan kielenkäyttö, niin, ja sitten ottanut kuvan siitä niinku munasta ja lähettänyt sen sille naiselle. Ja sitten tämä nainen oli ollut silleen, että no ehkä tässä on jotain. Niin, mutta mikä surullisinta, niin hän ei ollut silleen, että olipa se erikoista, vaan oli niin ollut silleen, no joo. No mutta heillä oli kuitenkin ollut jonkunlaista kanssakäymistä, että se ei tullut ihan tyhjästä, ei, no ei, siis ihan random käyttäjältä, no niin kuin nämä yleensä tahtoo niin vähän olla. No kun mä just ennenkin mä olin vaan silleen, että onko se, niin kuin, onko se vallankäyttöä, mutta mä en ymmärrä sitä vallankäytön aspektia silleen, että no hän näkee mun munan, vaikkei niin kuin tilannut sitä. Koska eihän hän edes näe sitä reaktiota, tämä on mulle mysteeri. Siis joo, mun mielestä on niin mysteerisenä niin kuin miehenä, joka kuitenkin nyt elämässä nyt jonkun verran on niin kuin naisten kanssa tekemisissä, niin millaisia niin kuin nuijia on nämä heebelit, jotka ajattelee, että tämä on joku tämmöinen niin kuin viehättävä ja vetoava juttu, että ihan, että mun ensimmäinen kontakti tähän ihmiseen on kuva mun peniksestä. Mutta on, niin, siis, niin kuin, kyllä mä niin kuin näen, että siinä on joku semmoinen niin kuin, lähinnä joku alistamistarve sillä. Niin. Ei siinä ole mitään semmoista, että hei, ajatukset, että hei, että sä oot tosi seksikäs ja mä haluaisin tavata sut, ja, tai että meillä olisi jotain juttua, vaan se on vaan semmoinen, että se on enemmänkin semmoinen, tiedätkö, semmoinen, siis mun mielestä siis, kun sä lähetät täysin tuntemattoman ihmisen kyrvän kuvan jollekin naiselle, niin se huutaa, siihen voisi kirjoittaa kuva tästä vitun huora. Sitä niin. Se halutaan sanoa, niin. Vitun huora. Ja sillä, että sä halusit tätä. Niin, että niin. Se on semmoista niinku huorittelua, semmoista, että no, mitäs esittelet ittees, mitäs, niinku, niin, mitäs se, oot joo, nuori, hyvännäköinen, niinku, lainausmerkeissä niinku, viettelevästi pukeutuva. Siis se on semmoinen, tiedätkö, se on sitä samaa, se liittyy sen samanlaiseen kontekstiin kuin just tämmöinen, niinku, että mitäs pukeudutte minihameisiin, turha itkeä, jos tulee raiskatuksi tyyppistä, niin kuin
diskurssia jotenkin. Se on jotenkin niinku vitun. Mutta voiko se olla se, tavallaan toi munakuva sit samalla tavalla, niinku voiko se myös olla silleen semmonen, anteeksi sinisilmäisyyteni, mutta siis myös just sellainen, että hei, mä oon kiinnostunut susta niinku siinä mielessä, koska mä kuulin yhdeltä mun homokaverilta, että niinku sitten että joissain näissä grindereissa ja tällaisissa saattaa olla niinku, että... Niin kannattaa sitten lähteä sitä kullikuvia, kun ne oli homomiehenä. Ne varmaan arvostaa sitä. Ei, mutta sitten se on silleen, että siellä saattaa olla silleen, että siinä on jonkun nimi ja sitten että se on niinku silleen ciao ja sitten siinä on vaan niinku kuva jostain persereijästä seuraavaksi. Niin sitten on vähän niinku silleen, että niin, että mutta tämä on niinku mulle vähän sellainen... Mutta sit, aika... niin, mutta jos se olisikin tuommo, jos se on vilpitön, niin silloinkin se on kyllä surullinen kuva tästä maailmasta. No tällä sitä, tasolla, mä en kiistä sitä. Tällä tasolla, kun niinku nykynuorison, koska niin. Nuori miehi hän aina on, niin kuin sosiaaliset taidot niin kuin, jotenkin on. Mutta siis... Sä kuitenkin niin oot aika monialaisesti tehnyt kaikenlaista niin kuin freelance-toimittajan hommaa ja tämmöistä. Ja tässähän tietysti niin kuin paljon on niin kuin puhuttu niin kuin tästä media-alasta niin kuin muutenkin tämän MeToo-kampanjan yhteydessä. Niin oot sä, niin kuin, minkä, oot sä niin kuin itse törmännyt elämässäsi minkälaiseen tämmöiseen niin kuin, no, niin, seksuaaliseen ahdisteluun, seksuaaliseen häirintään, tilanteeseen, jotka sä oot kokenut, että tää ei ole nyt nasta juttu. Nuorempana, mut ehkä niinku vanhemmiten on etsiytynyt sellaisten ihmisten pariin, joiden elämään tollanen ei, tai jotka niinku ei ikinä syyllisty tollaiseen, aina kun siltä se pitkälti vaikuttaa, että toki niinku joitain poikkeuksia on saattanut olla, mutta sit mä niinku on sitä mieltä, että kaikki ihmiset tekee virheitä ja oppii niinku niitä tekemällä, mutta siis olipa suurpiirteinen vastaus mulle. Niin siis, mutta on toki niinku ollut sellaista, että ehkä joskus vaikka 1,5 vuotta sitten tai joskus pari vuotta sitten, kun mä kävelen kadulla, niin sitten joku niinku sanoo vaan sille jotain, että huora. Ja sitten mä olin vähän, se oli niinku, mun mielestä hyvin sellaista kertovaa siinä tilanteessa oli se, että mä olin siis, mulla oli talvitakki, oli tosi kylmä. Ja sit mulla ei ollut yhtään meikkiä, mikä oli aika poikkeuksellista, koska mä tykkään meikkaamisesta. Mä en meikkaa miesten takia, vaan siksi mun mielestä meikkaaminen on oikeastaan kivaa. Toki niin kun rakenteetkin on vaikuttanut siihen, että mä haluan näyttää hyvältä ja silleen, niin kun olla viehättävä, jotta mä saisin joskus jonkun miehen ja pääsisin naimisiin ja niin edelleen. Mutta siis mä kävelin siinä ilman mitään meikkiä ja sit tää tyyppi sanoi mua huoraksi. Ja sit mun ensimmäinen kela oli niin kun silleen, että häh, mitä mä kuulin? Ja sit mä olin silleen, että kuuliks mä oikeesti niinku ton, ja sit mä katsoin niinku, et kulkiks mun ohi niinku edes kukaan, et kuvitteleks mä tän, ja sit mä katsoin, että joo, joku hyypi on tuolla niinku kävelee, et ehkä mä niinku en kuvittele tätä, sit mä aloin miettiä silleen, et onks mä vähän huoramainen, sit mä aloin niinku skannaa itteeni silleen, et no mä ei kyllä oo edes yhtään meikkiä, mulla on tää talvitakki, jossa on tää huppu, mä voisin olla niinku joku muumihahmo niinku just nyt, et mä en oo silleen huoran oloinen, miksi mä oon joskus kutsuttu. Esimerkiksi kerran, kun mä en mennyt yhden miehen kanssa treffeille, kun mä olin sitä ennen mennyt sen kanssa sänkyyn, niin sit kun se kysyi mua niin kuin kahville sen jälkeen, niin sit mä olin silleen, että no en mä oikein tiiä. Koska mä en silleen, mulla ei niin kuin ollut intressejä siihen, niin sit hän oli silleen, no sä olitkin sellainen huoralta haiskahtava. Ja sit mä olin silleen, että aijaa, että se ei vähän aika musta outo niin kuin käänne tässä. Sille... Hän ensin oli kiinnostunut musta, mutta sit mä olinkin niin kuin vaan huora, mutta toisaalta mä olin mennyt hänen kanssa sänkyyn, joten ehkä mä niin kuin olin huora. Mutta silleen, että tällaisia... Mutta onko sä maksua siitä? En, koska... Niin. No joo. Ja niin kuin kaiken kaikkiaan niin kuin silleen, että kun tällaisia... Tääkin oli vaan tämmönen yksittäinen asia, joka tuli mieleen, mä en todellakaan ajatella, että mä tuun sanoa tämän julkisesti niin kuin tämän sun podcastissa, mutta siinä se nyt meni. Niin sit, et kun nämä on niin sellaisia, ja silloin mä, tiedätkö, kun mä kirjoitin sen pitkän Facebook-statuksen siitä, että mitä nyt tästä MeToo-kampanjasta on herännyt, kun mun meni niin kuin kuppinurin. Siinä mä olin kauan ollut silleen, että mä en ota tähän mitään osaa enkä arpaa, että mä en jaksa, että mä oon jotenkin niin kuin jauhanut niin pitkään ja monta vuotta kirjoittanut silleen, tai enemmän tai vähemmän koittanut niin kuin tuoda esiin tätä, että naiselle ei ole helppoa. Ilman, että mä jotenkin... tekisin sen silleen, että no niin surullista kuin se onkin, että jos mä mainitsen jossain, että mä oon feministi, vaikka jos mä kirjoitan Twitteriin feminismi, niin sit siihen tulee joku @miesten tasa-arvo silleen, että jesit ketkä, sit sieltä tulee jotain, ja sit mä oon silleen, että ei tässä niinku ollut kyse siitä. Että en mä niinku,
Että se aina menee siihen tappeluun, ja mä haluaisin, että olisi niinku keskustelua, että ihmiset jotenkin ymmärtäisivät, mistä mä niin sanotusti tuun, että mitä mun taustalla on. Joten siksi mä kirjoitin siihen Facebook-statukseen aika paljon kaikkia asioita, ja sitten kun mä olin kirjoittanut sen, se oli niinku pisin kirjoitus ikinä, minkä mä olen laittanut Facebookiin, ja siinä kesti varmaan kuin tunti oikeasti, mä kirjoitin sen jutun. Ja sitten musta tuntui tosi hyvältä, kun mä olin sanonut sen julkaistu, ja se herätti jonkin verran keskustelua näin niinku mun Facebook-virran mittakaavassa. Eli niin ehkä 10 tyyppiä oli siellä, että siellä. Mutta siis joka tapauksessa. Sitten myöhemmin mä olin sillä, että ai niin, mä unohdin mainita tämän, ja mä olisin voinut mainita tämän, ja tämä liittyy tähän, ja entäs tämä, ja entäs kun kerran tapahtui tämä, ja sitten niin kuin, että niitä vaan tuli ja tuli. Koska mä oon 35 vuotta, ja tässä niin kuin, ja onko se niin kuin on tapahtunut kaikenlaista. Mitä mäkin olin naisten kanssa puhunut, että tavallaan kun sä noit tommoset asiat ja noit tapaukset, ja noit, ne on jotenkin niin semmoinen, surullisella tavalla niin kuin arkisia ja semmoinen niin kuin jo osa sitä elämää, että siihen niin kuin, se on tavallaan niin kuin, että se on musta ihan surullinen asia, että se niin kuin totut tavallaan sellaiseen niin kuin huonoon kohteluun. Kyllä. Ja siis tavallaan toi, niin kuin toi sana huora käyttö, niin se on silleen... Niin vallankäyttöä kuin voi olla. Niin, siis todennäköisesti tämäkin henkilö, joka siis esimerkiksi tässä äsken mainitsi toppatakkitapauksessa, todennäköisesti se on vaan kuin mielenterveyspotilas, joka on sinun huora ihan kenelle tahansa naiselle, joka tulee vastaan. Se on ihan sama. Mutta sä et voi sanoa miehelle mitään samanlaista. Mikä saisi, mikään mitä sanot miehelle, en saa miestä ajattelemaan. Mitä, onks musta? Vaikka sä sanoisit... Okei, sanotaanko tämmöiselle niin, kuin, niin sanotaan, valkoiselle heterollehan voi olla pahin, että se on, niin kuin, että se on oikeasti sanottaisi homoksi. Mm. Mutta kun toisaalta se homottelu on taas semmoisen miesten välisen läpän niin semmoinen niin kuin yleinen vitsi, niin se, joo, silläkään sanalla ei ole mitään voimaa oikeasti. Niin. Jos joku random tulee ja kadon sanoo, että se on homoksi, niin sä vaan tässä... Niin kuin kukaan mies ei jää sitä miettimään, että onko mä tänään jotenkin homomainen. Niin, niin. Mutta jos olet naista huoraksi, niin tosi moni nainen, et vaikka se olisi minkälainen, tiedätkö, niin kun sä näkisit siitä ihmiset suoraan, että on ihan pohjasakkaa, niin silti sä rupeat miettimään, että mitä mä nyt tein väärin. Niin. Ja se on niin kuin jotenkin... Ja mikä on hyvin, hyvin, hyvin mielenkiintoista, ja mun mielestä, ehkä tässä, niin, no ai niin, mulla on yksi asia. Ehkä mun on pakko sanoa tohon, että kun... Ennen kuin mä jotenkin, tai ehkä mä vaikutan siltä, että on jotenkin silleen, että voi minua tässä, että itsehän en niin kuin ikinä käytä valtaa silleen. Tolleen niin kuin joku mies saattaa huorittelemalla vaikka käyttää mua kohtaan. Niin kyllä, kun mä oon nyt miettinyt tässä just tätä, että enhän mä nyt itsekään ole täydellinen, niin miten tällainen vallankäyttö vaikka joskus pienenä koulussa oli silleen, että kiusattiin tiettyjä tyyppejä. Muun muassa mua. Mutta mä en koskaan niin kuin koe, että mä olisin ollut koulun kiusattu. Mä olin vaan silleen niin kuin vittuilun kohde. Niin kuin silleen puolet meidän luokasta. Ehkä enemmänkin, koska siellä oli niin kuin yksi sellainen kunnon vallankäyttäjä. Sitten oli niitä liehittelijöitä siinä. Ja sitten aina vaan toivoi, että toivottavasti tänään niin kuin mä joudun kuuntelemaan sitä hirveästi. Ja sitten sitä onnenpäivää, kun se ei osunut muhun. Ja sitten aina välillä pystyi silleen, että sieltä löytyi se niin kuin hiljainen silmälasipäinen tyyppi, tyttö. Jota pystyi sit niinku, pystyi vähän osallistumaan sit niinku hänen alaspainamiseen joskus. Ja sitten oli poika, jota myös silleen pystyi vähän niinku painaa alas, ja hän sitten oli sellainen Jehova. Niin sitten jos tiedätkö, että oli vähän silleen, no, että tässä on, niinku, on nämä pojat, sitten on nämä naiset, ja sitten jotenkin niinku mekin pystyttiin sit joskus löytää joku meitä heikompi. Ja se tuntui niinku niin hyvältä. Niin. Ei, mutta tiedätkö, se just silleen, niinku, no, jeha vähän haisee. Ja just silleen, ei se liittynyt mihinkään. Mutta oli vaan just silleen, että... Se oli vaan se erilaisuus jotenkin. Niin, nimenomaan, mutta se niinku... Että jos miettii tätä, että valkoinen, keski-ikäinen, heteromies ja niinku kaikki kortit käytössä ja näin. Niin kyllähän se... On silleen, että se on aika pieni todennäköisyys, että häntä, niinku, tai niinku, nyt olikin tässä puhetta, mutta just silleen, että mä haluaisin kertoa tämän siksi, että mä nyt vaikuttaisi siltä, että mä jotenkin pidän itseni täydellisenä, koska mä käytän virheen. Kukaan se, totta kai niin kuin ihminenhän valta on semmoinen, että jos sulla on jotain valtaa, mihin tahansa asiaan, niin se, että se jollain tavalla lainausmerkissä väärinkäytät sitä, se riskihän on aina olemassa. Niin. Eikä se tarkoita, että jos sulla on tilaisuus tekee varkaan vallankäyttäjä, eikä se tarkoita siltä, että jos sulla on valtaa, sä käytät sitä joskus väärin. Sä voi johtua siitä, että sulla on huono päivä. Niin. Sä oot esimiesasemassa, purat sitä paskaas, niin kuin huono, niin kuin, mä oon monesti huomannut sen niin kuin eri paikoissa, missä mä oon ollut töissä.
90% semmoisesta tavallaan niin kuin paskasta, mitä mä oon saanut ylhäältä päin, mä oon aina jotenkin suhteuttanut siihen, että no, toi johtuu jostain muusta kuin musta. Niin. Okei, ehkä se on myöskin vähän semmoinen... Se ei ikinä johdu susta. Se ei ikinä johdu musta, koska mä oon vittun kova jätkä. Niin. Niin kuin, mutta että ehkä mä pikkusen niin paisunut luulat itsestäni. Mutta siis tiedätkö, että ei se niin kuin, että joku käyttää välillä valtaansa väärin, tietysti tee sitä huonoa ihmistä. Mutta sittenhän tullaankin just tavallaan näihin tilanteisiin, kun tullaan tähän tämmöiseen seksuaaliseen väärinkäyttöön. Niin nämä on niitä just tavallaan, mitkä, niin, mitä tämä MeToo-kampanja on nostanut esiin. Että jos on se, tiedätkö, maailman hieno ja makein esimies, mutta sitten sisällä on se yksi tila, se yksi vitun kerta, kun se kävi jotenkin aivan liian iholle. Niin miten se niinku suhteutuu siihen? Onko se silloin vaan se yksi kerta, kun jotenkin tämä tilanne nyt käsitettiin väärin? Vai kuinka monta niitä lipsahduksia pitää olla, että se alkaa olla systemaattista väärinkäytöstä, eikä vaan semmoinen kertaluonteinen hairahdus? No mun mielestä siis kertaluonteisestakin hairahduksesta pitäisi... Se pitäisi ottaa puheeksi, tämän ihmisen pitäisi ymmärtää, että se on väärin, ja sitten sitä pitäisi pyytää anteeksi. Ja tässä koko keskustelussa on jotenkin just semmoinen, että no, mutta mitenkäs sitten tässä jonkun poskisuudelman annoin, ja sitten minua syytettiinkin raiskariksi. Nämä tapaukset on just nyt niitä, niin kuin, tiedätkö, se on itse asiassa ärsyttävää, että se niin kuin menee helposti tämä keskustelu siihen, että no eikö nyt enää sitten saa flirttailla. No, just siitähän tässä nyt puhutaan, että jos niinku ihmisiä vittu oikeasti, niinku ihan oikeasti seksuaalisesti ahdistellaan, seksuaalisesti niinku pahoinpidellään, niin... Ja raiskataan. Niinku just niinku tällä. Niin sitten niinku se viedään tämmöiseltä, että sinne eikö enää saa baarisiskeä silmään, niin, voi niin. Vittu. Ja joku Ben Zyskovits on silleen, no minä siellä eduskunnan hississä, että katsonko sitten vaan jalkoihin. No, mielellään. Niin. Ben Zyskovits, kun se on muutenkin vaan katsoa jalkoihinsa vain koko ajan, pitää päänsä kiinni. Että siis... 90% ajasta. Tämä, että voi pari, siis on hyvin erilaisia tapoja sanoa jollekin vaikka silleen, että sulla on hieno paita. Mutta sitten on erilaisia tapoja, niin kuin, jos naisella on, no naisella on rinnat, niin sitten mies niin kuin, saattaa olla kiinnostunut niistä ja tavallaan mä niin kuin, ihan ymmärrän sen. Mutta on niin kuin, asia. No mutta niin. Nainen on tämmönen mystinen olento, tisseinensä. Joo, nainen se on mystinen olento. Tuossa toi on ihan oma jakso, toinen naiseuden mystifiointi. Mä voin tulla siihenkin puhua. Hyvä. Mutta siis se, että et ikään kuin ihminen, mies ei olisi tarpeeksi niin kuin fiksu tekee sitä harkintaa siitä, että millä tavalla mä sanon tämän. Sä voit katsoa ihmistä hyvin monella tavalla. Ja yksi tapa on selkeästi semmoinen, että sä niinku oot silleen, kylläpä sitä on tänään pukeudettu kivasti, tai silleen aika kireä paita. Tai silleen, että sä niinku... Kiva paita. Tarkoitat sä nyt niinku... Että sä voit sanoa sen noin. Niin. Kiva paita. Niin, joo. Niin. Niin. Eikä silleen, että tiedät semmoinen... Niin ja sit sä... Tarkoitat sitä huulia lipoa samalla vittu. Nimenomaan. Niin sitten, että tää keskustelu ajautuu niinku tällaiseen. Ja se, mikä mun piti jo aikaisemmin sanoa, niin mikä on todella just kertovaa siitä, että et miten tottunut nainen on siihen, että minkälaista tämä häirintä on ja minkälaisia kommentteja kuulee, mihin on tottunut ja milloin oikeasti tulee se raja vastaan, koska siinä kestää aika kauan. Plus, että se vaatii hirveästi kanttia, että sä oot silleen, että mitä sä sanot, että sä et sano mulle noin. En mäkään silloin, kun se tyyppi huoritteli mua siinä puhelimessa, mä olin vaan silleen... Moikka. Ja sitten totta kai, niin kun, no, mulla oli kaveri silloin vieressä. Mä oltiin metrossa. Ja mun yksi parhaista kavereista mies. Niin sit mä olin just silleen, että... Tai tiedätkö, että jos ei hän olisi ollut siinä, jos mä olisi heti kertonut silleen, että tämä puhelu meni nyt näin, niin mä todennäköisesti nyt olisin silleen, että sitä ei varmaan oikeasti tapahtunut. Mutta koska mun kaveri tietää. Mm, se oli siinä vieressä, mä kerroin sille heti, missä tapahtui oikeasti. Mutta siis se, että nyt en tässä, mistä mä kirjoitin siihen Facebook-statukseen, siihen pitkään Me Too-aiheeseen, mä jotenkin niin kuin teissä, mä sanoin siitä, että mulla on hirveän vaikea suhtautua näihin ilmiöihin, mä oon tällainen kukkahattu tätä ja just vähän sellainen niin kuin ankeuttaja, niin aina kun tulee joku hashtag, niin mä oon silleen, että
unohtakaa jo noita niin isuaidat. Tai tiedätkö, mä on hirveän vaikea olla silleen hashtag me too. Mm. Mä teen sen, mun on pakko sanoa se sellaisen tietyllä äänellä. Tien, joo, just näin se niinku tavallaan. Mikä on ihan hirveä, koska sen mä sen niinku, pienen... sillä, että väheksyn kuitenkin vähän tätä teidän kampanjaa, mikä vaikka, on tosi surullista. Vaikka kuitenkin jotenkin niinku myötään. Niin se... Täysillä tuen, mutta niinku silleen, että semmoinen hashtag sitä ja tätä. Niin mulla on vähän silleen, että joko noin menee ohi noi teidän nettijutut. Mutta siis... Se siis ei sillä liittynyt tähän. Mutta siis se, että mä olin siellä laivalla, mistä lähti tää mun niinku, lumipalloilmiö ja sitten se kuppi meni nurin ja mä kirjoitin se Facebook-statuksen, niin siellä laivalla semmoinen mies siis sanoi mulle jotain, että no niin vaalea verikka, että bla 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 jotain. Mm. Tuntematon semmoinen niinku, kunnon semmoinen niinku, macho sika, niinku, oikein kunnon sika niska siihen. Ja sitten mä olin silleen... tietysti. Mm. Mä en taaskaan ollut silleen, että mitä sä... Mitä niin, sinä laski pääs kiinni? Niin, niin, ja niin kuin mun kaveri... Niin, no just se mun kaveri, kun mä sanoin sit sillä miehelle, niin. Mun monet ystävät on miehiä, koska mähän on tällainen, että sukupuolella ei ole mitään väliä, että vaikka olikin nainen, niin voi olla miesten kanssa vain ystäviä. Niin edelleen. Niin sitten tota... Niin kuin mä kerroin silleen, että sit mä olin silleen, että toi sanoi mua niinku vaalea verikaksi, ja sit mä kaadoin sille sitä smoothiea, kun hän niinku vaan ojensi sen lasinsa, ja niinku oletti sitä, että no toi ämmähän mua varmaan palveleekin tässä. Mm. Ja niinhän mä tein. Mm. Koska mitäpä minä siinä nyt niinku vastaan on sanomaan, että mä oon niinku, se on mun osa ilmeisesti tässä maailman niin. Kaikkeudessa. Ollaan ensin niinku nimiteltävänä, stereotypioitavana, ja sitten vielä palvella siinä. No. Joo, no näin, mulle on opetettu ilmeisesti sitten tarpeeksi, että mä niinku toimin just näin kuin ne haluaa, että se saa haluamansa. No, tämä mies. No sit kun mä sanoin mun kaverille tästä silleen suhteellisen silleen, no arva mitä, niin sit se oli silleen, että täh! Ja sit se oli heti silleen, että sun olisi pitänyt sanoa silleen, että sä etes olisi osannut niin kuin käyttää sitä lasia, että sun olisi pitänyt ryystää jostain kämmen silmästi tuon Neandertali. Niin sit mulle tuli vaan sellainen, että mulla oli niin monia asioita, mitä mä ajattelin, että mun olisi pitänyt sanoa sille, mutta mä en saa sitä mun suusta, ja mä oon 35-vuotias nainen. Ja sit mä mietin, että jos mä olisin joku 18-vuotias nainen, jolle lähetellään niitä munankuvia, niin kuin, että miten vähän sä pystyt tehdä, tai totta kai mä haluan myös uskoa siihen, että ajat on erilaiset kuin silloin, kun mä olin 18, koska näistä aiheista puhutaan, ja silleen, ja on internet, mistä niinku voi lukea hienoja artikkeleita feminismistä. Ja, niinku tosiaan... ja on myöskin internet, joka myöskin mahdollistaa paljon monialaisemman niin ahdistelun ja kaiken tällaisen niinku sen paskan niinku syytämisen, mä väitän. Et silloin, totta. Kun sä oot ollut 18, totta. Puhumatta kun mä oon ollut 18, niin. Tämä maailma on tietyllä tavalla ollut paljon, toki myös suljetumpi ja semmoinen, nämä asiat on ollut enemmän niin kuin pysynyt salassa. Sitä ei niin lävähtänyt koko ajan silmiin. Mutta niin kuin, että myöskään, että näitä tämmöisiä juttuja ei paljastunut myöskään, että ihmisiä, niin. Tämmöisiä, että nämä sai toimia rauhassa nämä niin sanotut väärintekijät, mutta myöskään niin kuin se semmoinen, että harvemmin kukaan niin kuin faksa sulle kullin kuvaa. Niin kuin 92. Se oli niin vaivalloista varmasti. Niin, työntää sen munan sinne faksin väliin ja... sattuu saatanasti esikös ikään koko. Mutta niin kuin et silleenhän tää tietysti on niinku muuttunut. Niin. Sitä myötä myöskin hirveästi, mutta just että toi on niinku tää on huvittavia tilanteita niinku jos toimista puhutaan laivalla. Toki niinku varsinkin tällaisessa tilanteessa, missä siinä on niinku tämmönen mies ja naisasetelma, mutta yleensä jos joku ihminen on kauhean semmoinen niinku itsevarma. Niin se on huvittavaa kuinka sä niinku voit jälkeenpäin huomata sitten, että miten mä vittu nöyristelin tuossa äsken ihan, kun tiedätkö, joku hölmö lammas niin. Tollaiselle kusipäälle. Kun jollakin ihmisellä on se semmoinen niin kuin tietynlainen, että ne tulee tilanteeseen, ne ottaa sen täysin haukkuun ja kaikki muut jää siihen vaan niin hanskat suorassa. Siinä on tosi vaikea tehdä mitään. Siinä ei voi tehdä siinä mitään. Niin. Että tavallaan semmoisesta ei myöskään niin kuin pidä olla itselleen liian ankaa. Ei, ja kyllä mä myös tiedostan sen, että kun ehkä just se, että kun mä... Elän tietynlaisten. Mä en sano ikinä, että mä elän kuplassa, koska mä en oikeasti elä kuplassa. Mulla on niin kuin Facebookissa tosi niin kuin monipuolinen. Niin kuin säkin selitit näissä aikaisemmissa jaksoissa, että sulla on tosi monipuolinen. Niin kuin varmaan niin. Onkin. No hei, mun Facebook-kaverista löytyy Aleksi Pahkala ja Suomen vastarintaliikkeen jäseniä. Että kyllä se niin kuin voidaan niin kuin sanoa, niin. Että niin kuplani on kohtalaisen iso. joo, siis mulle ei ole Aleksi Pahkala eikä myöskään Suomen vastarintaliikkeen jäseniä niin, mun kuplassa. Eikä mä... mä en myöskään... Nää niin, on nyt ne parametrit, jos ne täytyy. Mutta ainakaan jälkimmäisimmäisenä haluka. Mutta siis niin. Se, että ihmiset, joiden kanssa mä oon tekemisissä, niin ne ei oo, ne ei niinku, no, sieltä ei tuu sellaista niinku, no vitu huora sinäkin siinä saatana. Mut sit
silloin kun se tulee, että se niinku tyyppi kävelee kadulla mun ohjaan silleen huora, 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 tai sitten joku sanoo mulle puhelimeen silleen, että sinäkin vitu huora. Ja sitten joku sanoo mulle, buff, eikö jossain siis aamiaisi tällaisessa, no joo, oli se buffetti, aamiaisi buffetissa silleen, älä verkkä, kahda smoothie. Niin se, niinku, se yllättää mut joka kerta, koska mä, vaikka mä oonkin tosi kyyninen, ehkä, en mä haluaisi ajatella, että mä oon kyyninen, mutta ihmiset sanoo, että mä oon, joten kai mä sit niinku oon niin kai, niin sä toteutat sitäkin roolia sitten. Niin, ehkä. Sä kiinnostat toteutat sitäkin roolia sitten. Syytän mä siihen, että kaikki lähtee ulkopuolelta. Mulla niin, vaan niinku tyrkytetään niin, näitä osia, ja sit mä oon silleen, että selvä. No, joka tapauksessa, niin sitten, että mun usko ihmisiin on kuitenkin sellainen, että aina kun joku sanoo mulle jotain tosi rumaa, niin mä järkytyn. Mm. Ja mun kestää siinä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, mun kestää, mä ymmärrän sen, ja mä en senkään takia, niin kuin, mulla ei ole sitä, mun sapluunasta ei löydy sitä nopeat vastausta siihen, että mä olisin silleen, että pidä sinä pääs kiinni. Niin, se on vaan mä oon vaan silleen, se on sama, koska siis mäkin, täytyy sanoa, että mäkin niin kuin siis, tietysti mä nykyään muutamasta vahingosta viisastuneena aika pitkälle välttelen kaikenlaista, niin kuin se on some, kiistelyä, vääntelyä, kääntelyä. Joo. Mä en niin kuin jaksamisen Twitterissä niin kuin idioottien kanssa veivata. Mm. Ja mä idiootilla mä tarkoitan 99% Twitterinkin käyttäjistä, oli mitä mieltä tahansa. Joo. Koska se on sitten taas jossain väärin ymmärrettynä ja ties mitä. Mutta siis taas sitten, ei kukaan tule koskaan sanomaan päin naamaa yhtään niin, mitään. Niin. Ja se on niin kuin tavallaan tämän niin kuin, okei, tämä on ehkä vähän tämmöinen jonkunlainen macho-mulkku-ajatus, mutta että se on jotenkin semmoinen, niin kuin, että tästä on tullut semmoinen niin kuin netissä huuteleva semmoinen niin kuin maailma, missä tiedätkö, kaiken maailman niin kuin puupäät istuu tuolla niin kuin kännyköidensä ääressä ja jokainen huutaa yhtä kovalla äänellä. Se on niin kuin mun mielestä niin kuin maailman ongelma, että kaikilla on yhtä kova ääni. Koska jos tehdään rehellisiä olla, niin kaikkien ääni ei ole yhtä niin kuin tärkeä, yhtä kiinnostava ja yhtä fiksu kuin joidenkin toisten. Niin. Sen takia mä niin kuin pidän vanhanaikaisesta mediakäsityksestä, missä oli lehdet, oli niin kuin toimitukset, missä oli toimittajia, jotka oli kokeneita, joo, tai koulutettuja, tai molempia. Etsi oli tietoa. Toimituspäälliköt, jotka toimii semmoisena sordiinona, että jos joku juttu päätyy lehteen, vaikka se olisikin jonkunlaista mielipidekirjoittelua, niin siinä on kuitenkin jotain järkeä taustalla. Siinä on jonkunlaiset kriteerit ja sensuurit niin kuin käyty läpi ennen kuin se läppästään tonne. Nyt jokainen kirjoittelee kaiken maailman paskablogeen, minkä kertoo, ja siellä on vittu mitään tolkkua missään. Ja tavallaan se tietysti myöskin, että kun puhutaan siitä, että kuinka niin kuin nykyään vaikka Hesarit tai Yle tai tämmöistä, ne on samanlaisia valemedioita kuin joku MV-lehti, niin se johtuu osaltaan mun mielestä siitä, että kun nämä perinteisetkin mediat on joutunut lähteä tähän nopeeseen reagointiin. Kaikkeen pitää reagoida nopeasti. Niin. Ja silloin ne faktat jää tsekkaamasta, olet sä Hesari tai MV-lehti, jos sun pitää nyt saada se juttu sinne nettiin, että sä saat klikit. Se on pilannut sen kaiken. Jos sitä uutista oli vaan, niin kuin, että okei, tämä tulee huomiseen lehteen. Niin. Ja nyt meillä on tästä juttu. Sitten oli aikaa vähän tsekata, miten se menee. Nyt se lyödään sinne ensin, koska klikit. Kaikilla painaa se päälle, vaikka se kuinka niin kuin ammattilainen. Se on niin, niin tuhonnut. Se on ihan hirveätä. Ja mun mielestä siis joka kerta, kun mä näen, että johonkin lehteen on painettu Twitteristä niin kuin osuvimmat lohkaisut, niin mun tekee sielu menee riekaleeksi. Se on ihan hirveät. Se on niin jotenkin, ja sit just silleen, no, täällä on tää joku @somevaari, jolla on niin kuin jotain, että nyt me painetaan se tähän, koska just, tai siis se koko niin kuin käsitys Twitteristäkin on niin omituinen jossain mediatyöläisten keskuudessa. Tämä on hirveän iso osa niin kuin Suomen kansaa, mikä täällä on. Siellä on ne samat miesten tasa-arvo. Siellä on media ja poliittinen eliitti. Niin. Siis tästä on just tehty joku tämmöinen tutkimus. Ja kilareita. Niin, ja trolleja. Mut, että just, jotka on kilareita. Niin. Kaikki siellä on enemmän tai vähemmän kilareita hakemassa vasta syytä. Mutta siis ihan niin tutkimuksen mukaan, että siis käytetyimpiä sosiaalisen median niin kuin alustoja Suomessa oli siis niin kuin Facebook, Instagram, WhatsApp taisi olla. Et siis nämä oli kaikki, niin kuin, et, olikohan nyt, niin kuin, mä en muista mitä ne määrät oli, mutta Twitter ei tosiaankaan ollut siellä kärkikolmikossa. Ja siis otetaan, että jos Facebookilla on Suomessa joku, olisi ollut 1,5 miljoonaa vaikka käyttäjä. Ihan järkyttävä maailma. Niin Twitter oli vain 300 000. Niin.
mikä on oikeasti kuitenkin helvetin pieni määrä niin. Siihen, että Installakin oli joku miljoona. Kyllä, ja miten niin, suuri osa siitä 300 000 on ihan täyttä niin kuin paskaa, niin, minkä voisi jättää aivan omaan arvoon. Jolloin sä näet sille, että tavallaan kansaahan se edusta, mutta että nimenomaan niin, että siellä on edustettuna tosi suuresti taas sitten, kun otetaan niin kuin korkeasti koulutetut ja mediatyöläiset ja poliitikot, niiden niin kuin osuus Twitterin käyttäjistä niin, on tosi suuri. Ne on mielipidevaikuttajat. Ja ne on jo valmiiksi paljon äänessä. Niin, jotka rakastaa sitä omaa vitu ääntänsä, jotka, niin, joiden niin kuin, tavallaan semmoinen perusviritys on se, että kaikesta pitää niin kuin, löytää jotain väärää ja jotain vikaa. Mutta itse asiassa toi kuulostaa ihan kuvaukset musta. Niin, tavallaan minustakin joo, mutta se mitä niinku niin kuin miesnäkökulmasta niin kuin on jotenkin huomannut tässä MeToo-kampanjassa jotenkin niin kuin haasteelliseksi on se, että loppujen lopuksi tähän on miehenä hirveän vaikea niin kuin sanoa mitään semmoista jotenkin niin kuin, tai että musta tuntuu, että mä en voi sanoa tähän mitään, mistä olisi mitään hyötyä. Niin. Mitä mä voin sanoa? Mm. Minä en ole ahdistellut. Niin. Silleen, siis elikkä sä oot ahdistellut. Pitääkö jokaisen niin, julistaa niin, erikseen? Niin, että jos sä rupeat julistamaan sitä, että minä en ole niin, ahdistellut, niin sehän vaan tarkoittaa, että sä oot ahdistelija. Niin. Suunnilleen. Tai jotenkin, että myöskään, että kun en mä voi ruveta sille jotenkin, että vitsi kuinka toi on varmaan niin perseestä. Niin, et sä ymmärrä mä sitä. En ymmärrä sitä. Koska samalla tavalla niin, kuin sä et ymmärrä, tai siis naiset ei voi ymmärtää, mitä miehet kokee maailmassa. Niin. Mä en voi ymmärtää, mitä naapurin pena kokee ihmisenä. Ei niin, kuka ihminenkään ei oikein voi ymmärtää niin, toista. Ratikka sitten, että me voitaisiin kuitenkin tämmöisen, että tällainen asia, joka koskee niin täysin niin kuin naisia. Okei, esimerkiksi se, mikä mua on suorastaan oksetti, oli heti tässä alkuvaiheessa, oli heti tuli tämmöisiä niin kuin, että mites, kyllä minuakin miehenä on seksuaalisesti ahdisteltu. Monesti ovat juuriset rouvat kopeloineet minua. Mitä vitun vittua? Niin, siis, enkä mä niinku teistä mitään vitsiä myöskään, että no, kyllä mä käysin tyytyväinen, jos mua kopeloitais. Mutta siis mun mielestä siinä on semmoinen niinku ero, että jos ajatellaan niinku vaikka, että no jos ajatellaan vaikka nyt meitä, niin, niinku, että jos sä niinku fyysisesti yrittäisit ahdistella mua, niin mä en koke sitä hirveän uhkaavassa, koska mä tiedän, että vaikka sä tekisit mitä, niin mä pystyisin aina ikään kuin voittamaan sun. Niin. Mutta toisinpäin, niin sä et niinku voittaisi mua. Niin. Et, siis, niinku, siis kärjistetysti. Mä voisin tehdä sulle ihan mitä mä haluan, niin, mutta sä et vois tehdä mulle mitään. Niin. Mitä mä en oikeesti itse haluaisi. Enhän mä uskaltais sanoa sulle kadulla silleen, että säkin rääpäällä tai niinku niin, mikä niin, tahansa. Niin, mutta siis tiedätkö, että se on mun se ero, että niin, mun mielestä niinku miesten on typerää, siis vitun naivia ja semmoista niin kuin huomiohakusta ja koko tätä juttua vähättelevää ruveta niin kuin heittämään, että no kyllä minuakin on ahdisteltu, koska kuitenkin, niin kuin, ja tässä tullaan sen sukupuolten väliseen faktiseen fyysiseen eroon, mies on kuitenkin vahvempi. Mm. Mies on lähtökohtaisesti aggressiivisempi, kykenemäisempi niin kuin puolustamaan itseensä. Niin se on niin, kuin niin eri se tilanne, niin, että kuinka moni nainen prosentuaalisesti pystyy hakkaamaan miehen suhteessa, että kuinka moni mies pystyy hakkaamaan naisen. Mm. Siis niin kuin jos laitetaan niin kuin pelkät fyysiset niin kuin ominaisuudet, vaikkapa jos, ihan semmoisen niin kuin konkreettisena kamppailutilanteena, niin ei tavallaan niin kuin miehellä tilastollisesti ole oikeasti mitään hätää. Niin ja just se, että en mäkään niin. Ei, totta kai se on inhottavaa, jos joku juurinen M tulee läppimään niin, sua. Mutta ei se ole uhkaa. Ei se ole vaarallista. Ja just se, että no mä tuossa lauantaina kävelin kotiin Töölöstä, kotiin Kallioon yöllä. Ja sit mä olin vähän silleen, no ensinnäkin siksi, että mä oon laiskaa, mä olin silleen, että pitäisikö mä ottaa taksia, että mä olin just tuonut palkaa jo silleen, että kyllä mä nyt voin ajella tässä. Ja sit mä huidoin siinä Mannerheimintia taksia, mutta sit ne ei pysähtyneet, sit mä olin silleen, että mä sitten kävelen. Mut mä olin myös miettinyt sitä taksin ottamista, ja sen takia mä ajattelin just silleen, no en mä oikein tiedä, mä en ole tossa nyt niinku ehkä kävellyt niinku yöllä, ja siinä on se silta, ja onkohan siellä, niinku, että mitä jos kukaan ei näe, kun siinä tapahtuu jotain. Ja just silleen, että sä et varmaan niinku joudu kauhean usein miettimään sitä, mutta mä joudun kyllä. Ja se, että enhän mä voi myöskään just, vaikka mä oon empaattinen ihminen tai näin ainakin koen olevan, niin mä en niinku voi koskaan kuvitella, miltä se tuntuu, ettei sitä tarvitse ikinä niinku pelätä sitä. Mm. Ja sitten se, kun sä sanoit, että et niinku tiedä, miten niinku, mitä pitäisi sanoa tuohon kampanjaan tai sille, että miten siihen pitäisi jotenkin sitten pitäisi julistautua sellaiseksi hyväksi tyypiksi, joka ei niinku raiskaile naisia tuolla ympäriinsä.
Niin sitten ehkä senkin toki se on niin tärkeää, että tämän kampanjan myötä on päässyt niitä ääniä kuuluvia, niitä tarinoita, jotta voi kuitenkin, ne tulee niinku kuulluksi. Mm. Koska muuten ihmiset, ei, se on aika korkea kynnys, että sä lähdet kertoa sellaista. En mäkään ole puhunut niinku julkisesti siitä, että joku huoritteli mua puhelimessa, koska hei, se huoritteli mua sen jälkeen, kun mä olin itse mennyt sen kanssa sänkyyn, mikäs mähän on tämmönen. Niin se ei sit silleen niinku, mistä nyt se suuttuu mulle, jos se tunnistaa mut jossain, sit se tuo seurailee mua ja sit se niinku alkaa seurata mua Twitterissä ja sit se on koko ajan siellä huora. Ja sit niin mun jokainen päivä on pilalla, tai tiedäks, että mä laittaa sen niinku privaatiksi mun tiliin ja sit niinku mun ammatillisessa mielessä se on huono asia. Ja, mutta siis, mutta se just on, se on niinku sen takia toi kampanja on tosi onnistunut, että me saadaan se keskustelu aikaan siitä ja ehkä niinku nekin ihmiset, jotka ei ole aikaisemmin joutunut yhtään menee toisen asemaan, eihän siinä, niinku, että voi yrittää kuitenkin vähän ajatella, että ai tältäkö se tuntuu, tai että ai tollastako joutuu niinku kokea. Ei se helppoa ole, mutta kuitenkin, että jos se niinku toinen vaihtoehto on se, että siitä ei puhuta. Ja ihan samalla lailla just se, että näiden miesten elokuva-alalla olevien, tai mikä se nyt oli se ala? Se elokuva-ala on taas puhuttu aika pitkälle jo. Muistaakseni ehkä niin kuitenkin. Linjastu lista. Niin, että näiden niinku tulisi esiin ja pyytäisi anteeksi, tai niin mä toivoisin, että ne nimet saatais niin kuin julki sen takia, että koska nyt niin ne pystyy jatkaa sitä, jos ne haluaa, ja se, niin kuin, että se vaan jatkuu, ja sitten siellä on uudet kärsijät, mutta se pitäisi niin kuin, se pitäisi hoitaa pois päivän järjestyksestä. Niin, ainakin siis mikä tässä on se, että vaikka niin mulla ei mitään niin kuin harhakäisiä kuvitelmia siitä ole, miten tämä maailma toimii niin, ja minkälaista paskaa niin kuin ihmiset ja naiset niin kuin joutuu sietämään, niin kyllä silti se, että kun tämän kampiksen yhteydessä on näitä tarinoita tuotu esiin, niin kyllä se vaan pistää niin kuin miettimään. Niin. Tämä on semmoinen asia, miltä on niin hirveän helppo sulkea silmänsä. Ei vähätellä, mutta vaan niin kuin olla ajattelematta. Kyllä. Joo. Ja kyllä se niin kuin niinku siis tavallaan niinku, että miten sä nyt sanois siis, että se kuulostaa niinku hölmöltä, mutta et jotenkin, että kyllä mäkin olisin niinku miettinyt moni, että hetkinen, niinku tavallaan käynyt elämässäni läpi kaikenlaisia niinku tilanteita, ja että olisiko tää voinut olla, olisiko tää voitu tulkita, okei, no mä voin niinku puhtain niinku oman tunnon sanoa, että okei, mä en koe, että mulla olisi, että mä olisin ikinä käyttäytynyt niin, että se olisi voitu jotenkin tulkita väärin, koska mä oon aina ollut enemmän semmoinen tyyppi, että mä ikään kuin, niin kuin odotan, että mua lähestytään, jos puhutaan niin kuin tämmöisestä niin kuin miesten ja naisten välisestä niin kuin seksuaalienergiasta, niin mä oon enemmän semmoinen odottava tyyppi. Niin kuin, ja mä en oo, aika koe olevan niitä, jotta sitä kohan voisi olla ihan eri mieltä. Niin. Mutta että siis, kun mä oon itse sitä miettinyt, että en mä oon aikaisemmin miettinyt sitä. Mm. Että onko mä joskus jotenkin niin kuin hirveän hyökkää. Niin, no, sehän on tosi hyvä, että sä mietit sopimaton. Niin. Että totta kai esimerkiksi on ollut työyhteisöä, missä läppä on ollut helvetin ronskia. Niin. Mutta silloin aina on oltu semmoisessa niin kuin ajatuksessa, että kaikki siinä paikalla olevat ja sen läpässä mukana olevat on ikään kuin antanut luvan sille, sen tyyppiselle puheelle. Kyllä. Niin kyllä sitten jälkeenpäin miettii, että niin, oliko? Kokeeko ne ihmiset itse jälkeenpäin, että mä annoin luvan tämmöiselle puheelle, missä niin kuin kaikki heittää niin kuin. Vai oliko joukossa joku hiljainen? Oliko se joku semmoinen, joka ei viittinyt sitten, että okei, että nyt mä kyllä koen tämän naisena ahdistavaksi, mutta kun noin pari muutakin mimmiä tuossa heittää tuommoista niin pillu- ja kullijuttuja, niin munkin on sitten tavallaan pakko. Tiedätkö, mä olin siis sattumoisin viikonloppuna yhdessä tilaisuudessa, jossa tällainen iäkkäämpi nainen puhui ja sanoi siinä jotain, että no niin, että Mistelin oksa on jouluperinne, että vaikka olisi mikä MeToo tai YouTube-kampanja, niin kyllä Mistelin oksan alla täytyy pusu niin kuin ottaa vastaan ja antaa. Ja sitten tiedätkö, anteeksi, missä maassa? Niin, ja mä olin silleen, että kun, jos joku niin kuin kirjoittaisi Twitteriin ton, niin se olisi heti silleen, mutta sitten siellä, ihan se ei ollut mikään semmoinen tilaisuus, missä olisi ollut jotenkin aivan sellaisia niin kuin ihmisiä, joille ei liiku päässä mitään, jos näin voi sanoa. Suvi Laukinen siis ei ollut sellaisena. Niin, sitten mä mietin sitä, kun mä olin silleen, että tää ei ole niinku, tää ei ole asia, jonka mä tää ei ole semmonen asia, jonka mä allekirjoitan, että mun mielestä, että tää niinku vähättelee koko sitä kampanjaa, kaikkien niiden naisten kokemaa, minkä kanssa ne on tullut esiin. Ja niin sit
Mutta sitten niin mä jäin miettimään just sitä, että musta ei mitenkään olisi ollut siihen, että mä olisin ollut silleen, anteeksi, hei, anteeksi, tää ei ok, mä tuun kesken sun puhetta silleen, että sä oot väärässä, This shit won't fly. Niin, mutta ainahan se vaatii sen, että joku tekee jotain tai jotenkin muutetaan tota, mutta sitten taas, että tämä ihminen, joka oli niin kuin äänessä ja tavallaan sellainen voimakas siinä tilanteessa, sai sen sanotuksi. Ja sitten mä mietin mun ystävän kanssa sitten jälkeenpäin, että itse asiassa hän mietti, kun mä sitten kerroin tästä, niin oli vaan just silleen, että ehkä niin kuin tällaisten rakenteiden niin kuin järisyttäminen on vaan niin kuin niin... kamala asia hänelle, että on niinku helpompi pitää perinteitä yllä ja niinku haluaa uskoa siihen, että se on kuulee näin. Mutta sitten hyvä asia on se, että näitä just niinku järjestämään tällaisia kampanjoja, nostamaan näitä keskustelun aiheeksi näitä asioita, että tämä ei ole ok, niin silleen ne asiat muuttuu, koska tämän samaisen kaverin kanssa me puhuttiin viime viikolla siitä, että kun Facebookissahan tulee aina niitä muistot, että sitten voi kelata. Mä katson joka aamu melkein, mä katson, mitäs mä oon tehnyt niin vuosia sitten tänä päivänä, koska ei mulla mikään kiire minnekään, mä vaan niin scrollailen siinä. Sitten sieltä tulee niin hirveät kamaa, niin kuin jotkut sellaiset 2008, 2009, 2010, ehkä 2011kin vielä. Niin sitten mä luen niitä mun kirjoituksia siellä, ne on niin kamaa, siis, no en niin hirveätä, mutta kuitenkin silleen, että mä oon vaan silleen, niin kuin, että okei, että mä sit kirjoitin niin kuin noin. Ja sit siellä on tää mun kaveri on niin kuin kommentoinut sinne, että okei, tai sit niin kuin silloin. Tai laittanut jotain silleen, että no, että itsekin mietin jotain, nyt mitä tahansa tai jotain. Ja sit mä aina välillä, mä en missään nimessä halua niin kuin nostaa niitä mun vanhoja statuksia esiin, mutta mä haluan, että tää mun nimenomainen kaveri niin kuin näkee niitä, koska sit me voidaan yhdessä olla silleen, että mitä vittu. Niin sit mä saatan niin kuin tykätä jostain sen kommentista siinä status siinä ketjussa, niin sit se niin kuin sillä tulee ilmoitus ja sitten se menee katsoa sinne. Eikö se ole hyvä, että sä ottaisit screenshotin siitä ja lähettäisit sille privaviestinen? Silloin ei tulisi mitään riskejä, että sinä pomppaisit. Se... Millä tykkäyksellä pomppaisit sieltä ei, niin tavallaan... kiusaamaan sua? Ei, mutta tavallaan se olisi mulla ihan oikein, jos se nousisikin sieltä. Mä ehkä kerjään sitä, koska mun mielestä se on niin häpeällistä. Ja sitten kun tämä mun kaveri otti, hän otti sitten, eikö ei se ottanut screenshotin, mutta se, niin kun mä olin tykännyt siitä sen jostain vanhasta kommentista, niin sitten se laitti mulle viesti WhatsAppissa ja sitten se oli sillä, että niin kuin, että tosiaan status oli kyllä silleen oikeasti aika hirveä. Tuolta siis mä olin silleen, että niin olikin. Ja sitten mä olin vaan silleen, eikö hän oli jotenkin silleen, että nyt jos susta tulisi joku julkis, niin tosta saisi kyllä niin jonkun, että hän näkee jo otsikon, että joku niin kuin, hän sanoo niin kuin näin. Ja sitten siinä vaan oli se kamala status. Siis mä olin silleen, että on aivan hirveä. Tai miten niin kuin... Ja sitten mä olin selittelemään, että Facebook... Vuonna 2008 oli ihan erilainen ja siellä oli vähemmän ystäviä. Sitten mun ystävä on silleen, että toi on itse asiassa ihan sama kuin mitä nämä Weinsteinit selittää nyt. Että maailma oli erilainen, ihmiset oli erilaisia, käytöskoodit. Että jotenkin tätä pidettiin silloin vähän hyväksyttävämpänä. Ja sitten mä olen miettinyt sitä tosi paljon, että kuinka niin kuin itse on tullut viisaammaksi vuosien varrella. Ja just se, että on yhtä mieltä yhtenä päivänä, toisena päivänä on silleen... Mitä mä oikein ajattelin? Koska sehän menee niin. Että et niinku synny valmiina, etkä niinku mitenkään kauhean fiksunakaan, eikä kukaan, niin sen takia mä haluan... Kuolekaan valmiina varmaan. Niin, ei, mutta sen takia mä haluan just uskoa, että sellaiset ihmiset, jotka mun mielestä on nyt niinku tosi dorkia, jotka on niinku aivan sellaisia hirveitäkin, niin sit mä haluan niinku uskoa, että tollon kyky kehittyy, että se saattaa joskus katsoa taaksepäin ja olla silleen, että mä olin niin jaiju. Minkä ikäinen tämä Mr. Inoksa kommenttina ne oli? 60-70. Niin sanotaan, että jotain tällaista. Vähän näin niin Marvelin, että sanotaanko, että se on ehkä vähän eri ikäpolvialle nämä tämmöiset. Joo. Nämä muutoksen ajatukset tulee vähän hitaammin. Kyllä. Jos koskaan, niin. Jos ei varsinkaan sanotaanko ole niin kuin seuraa hirveästi niin kuin tämmöistä, tai ole tämmöisen tietynlaisen niin korrektin puhetavan paineen alla. Niin, enkä tarkoita siis niin. Korrektia puhetapaa missään nimessä niin kuin negatiivisena asiana välttämättä, että kyllähän puheen ja terminologian pitääkin niin. Muuttua koko ajan. Niin joo. Esimerkiksi niin kuin aina käytetään tätä klassista niin kuin esimerkkisanaa, että no, miksi ei niin kuin nykyään saa enää sanoa neekeri. No, siis koska se ei enää nykyään ole niin. hyvä eikä fiksu sana. Se on ihan sama, jos niin on lukenut joskus 20-luvulla saa oppikirjoissa. Niin. 20-luvulla myöskin oli aika paljon muitakin aika älyttömiä asioita niissä oppikirjoissa, jos niin kuin siihen lähdetään. Että ei me niin kuin voida nyt niin kuin aina siihen jotenkin vedota, jos me vaan halutaan. Tavallaan, että jos halutaan olla idiootteja. Jos haluat olla idiootti, ole idiootti. Mutta täällä yritetään vedota siihen, että
no ennen tehtiin näin. Niin, niin se täytyy hyväksyä, että maailma muuttuu. Ja se, siinä on niin kuin mun toivo, että nämä asiat todellakin muuttuu. Ja sen takia just täytyy... Täytyy nyt vaikka, ja musta tuntuu, että se koko leffo alahommakin Suomessa, missä nyt puhutaan siitä listasta, niin se on vaan rikka rokassa, mutta mut jotta me niinku päästään eteenpäin, niin mun mielestä just näidenkin ihmisten, että niitä ei saa päästä niinku koiriin verrajasta, koska niiden täytyy ymmärtää, että tämä ei ole ok, ja sitten olla silleen, että hei, mä olin tyhmä, sori, niinku jatkossa mä en tee sitä, koska tosiaankaan tämä ei ole ok. Ja se on tietysti niinku hyvä, että, ja se, että sitten tavallaan tietyllä tavalla niinku, koko tämä kohu, vaikka se totta kai tapahtuu varmasti kaikissa yhteiskunnan kerroksissa ja kaikenlaisissa työyhteisöissä, mutta että just varsinkin kun puhutaan tämmöistä niin media- ja viihdealasta, joka on niin monella tavalla niin kuin näkyvä ja niin kuin tavallaan, että kuinka laajoille ihmisjoukoille näitä niin kuin asioita tehdään, se on eri asia. Tai minusta se on niin kuin yhteiskunnallisesti jollain tavalla eri asia, että ahdisteleeko elokuvaohjaaja niin kuin alaisiaan, kun että ahdisteleeko vaikka joku paperikonekorjaamon esimies alaisiaan. Niin on ahdistelu itsessään on yhtä paha, niin. Mutta jos me puhutaan sen semmoista niin kuin yhteiskunnallisesta niin kuin sanomasta ja merkityksestä, niin mun mielestä tämmöiset tahot, jotka tekee niin kuin esimerkiksi elokuvia, joissa yritetään kuitenkin yleensä aina puhua niin kuin jostain tärkeistä asioista ja antaa kuvaa niin kuin hyvyydestä niin, ja esiinnytään myöskin hirveästi hyvinä ihmisiä. Ja paistatellaan siinä, siinä suosiossa ja suitsutuksessa. Niin, koska niin kuin yksi asia, mitä mä niin kuin aina olen vihannut, on niin kuin tekopyhyys. Että joo, ihmiset asettuu semmoiseen, niin kuin asettaa itsensä niin kuin jonkunlaiselle jalustalle ja ottaa semmoisen niin kuin ylhäältä alaspäin puhuvan Jeesuksen niin kuin aseman, mikä niin kuin nähdään paljon tällaisessa nykyaikaisessa tässä tämmöisessä niin kuin, no inhottavaa nyt käyttää tätä niin kuin ällöttävää termiä vihervasemmisto, mutta sielläkin on paljon semmoista. Ja yleensäkin kaikessa tämmöisessä niin kuin, että kun että tullaan vähän niin kuin ylhäältä päin ja kertomaan tyhmälle kansalle, niin, että miten niin kuin nyt oikein, miten teidän nyt oikeasti pitää näihin asioihin suhtautua. Ja minä kerron sen nyt täältä jostain niin kuin etuoikeutetusta töölöläiskaksiostani tai West Endin kartanostani tai mistä tahansa muualta kuin siellä, missä niin kuin esimerkiksi niin sanottu alaluokka niin kuin yleensä budjaa. Niin, mulla vaan jotenkin niin kuin nousee aina karvat pystyy semmoisesta jeesustelusta. Oli se niin kuin tavallaan, tuli se mistä suunnasta tahansa ja mitä väliä. Mutta siis tästä feminismistä. Ai niin, se, joo. Siitä meidän itse asiassa piti puhua, se vähän tuosta sitä sivuttiin, kun sä siis sanoit, että sä niin kuin määrittelet itsesi niin kuin feministiksi. Joo. Niin mitä se sulle niin kuin tarkoittaa? Sanotaanko, että tässä ajassa ja maailmassa, missä me eletään, niin se on aika värittynyt termi. Joo, ja mä itse asiassa, mä oon jotenkin, mä vältän sitä, että mä en halua kiinnittää mun, tai käyttää mun energiaa siihen, että mä jäisin pyörittelemään sitä, että no, onko tää nyt mulla ok, kun mä oon feministi, tai jotenkin sellainen, minkälainen feministi mä oon, koska jos mä niinku jatkuvasti seuraisin sellaista keskustelua, että mikä nyt on oikeata feminismiä, niin sit musta tuntuu, että mulle ei jäisi niinku energiaa olla feministi ja niinku yrittää jotenkin pyrkiä tasa-arvoisiin tekoihin tai silleen. Mutta mikä se on kysymys? Miten mä määrittelen? Niin, miten sä niin määrittelet? No silleen, että se, että mä oon nainen, niin musta tuntuu, että mä oon joutunut siis, että mun elämä olisi ollut vähän erilaista, jos mulla olisi ollut samat mahdollisuudet kuin miehillä. Ja kyllä se on ihan pienistä asioista mun kohdalla. Tai pienistä, en mä tiedä. Mutta siis silleen, että mä haluun, että kaikki ihmiset, oli ne sitten mitä sukupuolta tahansa, niin niillä olisi niinku samat mahdollisuudet. Että kaikki olisi tasa-arvoisia. Mutta tämä koskee myös sitten sitä, että olit sä niinku minkä tahansa niinku uskotpa mihin uskontoon tai niinku mikä sun seksuaalinen suuntautuminen niinku on. Mutta mä oikein muistan, mä aamulla mietin tätä jotenkin, tai oliko se eilen illalla, ja sitten mulla oli, mä jotenkin niin kuin määritin sen tosi hienosti mielestäni, niin mä unohdin sen. Mutta tässä on se, että kun siitä ei hirveästi, mun ei tee mieli puhua siitä. Silloin kun mä kirjoitin mun omaa blogia, niin mä muistan, että mä tein tavallaan vähän niin kuin tietoisen päätöksen. Mä olin silleen, että
että mä en kirjoita tänne niinku käyttäen sanaa feminismi, mikä tietysti mä en halunnut ajatella mun niinku vaimennetaan, mutta mä niinku tiedän sen, että jos mä tekisin niin, koska mä oon lukenut, aina kun mä luen jonkun kirjoituksen, missä on feministi tai feminismi, niin sit siellä on se at miesten tasa-arvo, tai sit siellä on joku, joka tulee kommentoimaan. Mä tiedätkö, kun mä luen vaikka vahva.fi-palstaa, tai siis kommenttiketju siellä, koska mä luen, niin sit siellä on aina joku silleen, no, teillä kelpaa vain jännä mies. Ja sit se on ihan kuin niinku joku sama Timo Hännikäinen trollaa siellä. Niin sit mulla on silleen, että mä en halua tätä mun silleen. Niin sit mä koitan niinku jotenkin... Onko se joku Timo Hännikäinen se juttu? Mutta se on jotain sellaista, niinku, että jännä mies vaan kelpaa. Että hyvä mies, hän ei teille kelpaa, että vetäkää vittu päähän. Niin sit on silleen, että me pois. Että niinku, et tää keskustelu ei voi olla tällaista. No hei, nyt mä muistan se feminismi juttu, niin tavallaan se, että mä yritän niinku avata sitä kirjoittamalla, koska kirjoittaminen on sitä, mitä mä teen silleen ehkä parhaiten, mikä johtuu just siitä, että mä oon hirveän huono, ehkä siksi, kun mä oon jotenkin ujo ja niin alas painettu, niin mun on kauhean vaikea niinku nousta ylös ja sanoa silleen, että ei käy, vaan mä oon just se, mitä mä ehkä vähän häpeilen. Mä oon kiukkosen, niin. Se tilaisuudesta himaa ja kirjoitat sen semmoisen pikku kolumnin, missä kyllä. Se haukuttaa miestä, eli onko sä ihan pystyä. Kyllä. Ja sit mulla on niinku, mä oon silleen, vielä, että kuinka sä itse asiassa vähän niin kuin nousitkin siellä niin kuin vastalauseessa. Kyllä, koska tietenkään mä voisin sanoa silleen, että kylläpäs mua niin kuin nolottaa olla vaan tää, joka niin kuin pikku hiirulainen täällä kotona, joka sitten jupisee itsekseen. No, mutta siis totuus oli tää, koska niin kuin se on niin vaikeeta, ja siksihän se Twitterkin on täynnä niitä tyyppejä, joilla niin kuin, jotka haluaa saada sen sanottavansa sanottua, mutta sitten se, mutta mitä, niin siis se, että sitten kun mä niin kuin kuitenkin oon kirjoittaja enemmän kuin puhuja, niin sitten ja sen pystyy itse tietty, kun sä pystyt sitä editoida sitä tekstiä koko ajan, niin se on aika helppoa sitä, niin kuin olla oikeassa, kun sä pystyt selittää sen, että näin tää kuulkaa meni, näin sanottiin, tätä mieltä mä oon, koska nyt kun mä kirjoitan tässä, mun mielipide muodostuu sen sijaan, että mä tulisin tänne podcastiin hölisemään ja sit mä olisin myöhemmin sillä, mun täytyy niin kuin muuttaa mun nimi sen jälkeen, kun se tulee ulos. Mutta siis se, että... Kukaan kuuntelee sillä mitään. Niin. No joo, mä ajattelin linkata tätä jonnekin, mulla on hirveästi kaikki seuraajia. Mutta siis se, että siis se, mitä mä haluaisin tehdä, on se, että mä avaan niin kuin sitä kirjoittamalle, että minkälaista on olla nainen silleen arkipäivässä. Että mitä se niin kuin... Että koska se on tosi paljon sellaisia asioita, joista mies ei voi tietää. Enkä mä tarkoita, että ne on sellaisia niin kuin järjettömän isoja, just silleen, että mä olisin jotenkin silleen, no kun synnytin, niin se oli raskasta. Vaan, että se voi olla niin kuin sitä, että kuinka paljon aikaa mulla menee vaikka päivässä siihen, että mä meikkaan. Tai että jos mä oon joskus niin kuin lukenut yhden sellaisen entisen säädön kanssa, tai en mä tiedä, oliko se poikaystävä, mutta kuitenkin me tapailtiin jonkun aikaa, ja se ei ollut hirveän vakavaa lopulta, niin sitten me luettiin Kosmopolitan-lehteä, johon mä kirjoitin silloin. Ja siellä oli sellainen palsta kuin jotain, että miehet puhuvat tai jotain tällaista, just se, että vau, nyt niin kuin kuunnelkaa näitä. Ja nyt tulee salaisuuksia. Joo, silleen, että annetaanpas heille nyt suunvuoro, niin totuuksia tulee. Niin sitten nämä miehet niin kuin puhui jostain niin kuin naisten sheivaamisesta ja mitä mieltä he oli siitä. Ja sitten mä niin kuin olin sille kundille silleen, että luetaan nyt tätä ja sitten mä niinku kyselin siltä jotain silleen, että tiesikö se niinku tällaista. Tai... Ja sit se oli vaan jotenkin tosi hämmentynyt siitä koko hommasta. Se oli tosi absurdi keskustelu, koska se tiesi tosi vähän siitä, että miten niinku paljon naiset näkee vaivaa siihen ja tähän. Ja sit se oli, totta kai se oli myös silleen, että miksi vitus mä luetan tätä sun Kosmopolitan. Mut no, mulla oli joku semmoinen fiilis, että mä halusin niinku jotenkin avartaa hänen maailmankuvaa. Ja ehkä sen takia se juttu ei kestänyt niin kuin pitkään. Mut siis kuitenkin se, että... Että se on mun mielestä tosi tärkeetä, että puhutaan niistä asioista, jotka on naisille. Tiedätkö sä kaiken maailman ripsipermanentit ja niin mikropleidingit kulmiin ja minkä takia naisten kulmakarva näyttää nykyään niin oudoilta miesten mielestä? Kyllä mä tiedän, mitä on mikropleiding. Mä tiedän hirveän paljon naisten kaanoiden hoidosta. Siis sä varmasti tiedät, eikö siis Ida on kaanoissa niin, alla? On, kyllä. Mutta kyllä. Siis jos se ei olisi... Mua on aina kiinnostanut siis. Joo, mutta kaikki ei kiinnosta. Jotkut on vaan silleen, että noin naiset tuossa herää ja sinne lähtee taapertaan ja ne on niin turhamaisia, että tuossa ne nyt meikkaavat. Sitten paheksutaan sitä, että naiset meikkaa vaikka metrossa tai jossain niin kuin bussissa, mikä siinäkin on. Niin, koska mun mielestä on ongelma, musta ihmisen pitää olla turhamainen. Mua esimerkiksi, mä olen turhamainen mies. En mä tietenkään ole semmoinen, että mä niin käyttäisin mitään meikkivoiteita niin. Tai semmoisia, mutta että kyllä mä niin kuin mietin, miltä mä näytän. En niin. Mä nyt vittu salilla käy sen takia, että musta olisi vahva, vaan sen takia, että musta tulee niin kuin tietyn näköinen. Niin kuin, ja siis niin kuin, mä olen niin kuin aina niin kuin arvostanut naisia, jotka panostaa siihen ulkonäköönsä. Niin. Okei, totta kai se ei ole niin kuin...
ei sekä tässä meikkaa paljon, mutta se on ihan päin vittuun vedetty. Niin ei sekä tekään hyvännäköistä, mutta että en mä niinku on monilla miehillä hän on tämmöinen ihan omituinen niinku absurdi ajatus jostain tämmöisestä niinku hirveän luonnollisesta kauneudesta. On, luonnollinen kauneus on ihan niinku paska. Joo. Luonnollisen kauniita naisia on ehkä prosentti, mutta naisillahan on se mahtava etu tässä maailmassa, että semmoiset niin kuin kuuspuolikkaatkin voi meikata itsensä niin kuin 9 miikoiksi. Joo, mutta meillä miehillä on vähän se, että no sulla nyt on tää lärvi, mikä sulla on annettu, ja koita vittu pärjää sillä. Niin mä tiedän. Et sä oikein voi tehdä tälle mitään. Heti jos niin kuin ajatellaan, tiedätkö, niin kuin, että kyllä niin kuin tämmöiset niin kuin meikkaa, mutta jos ajatellaan jotain cheekkiä, jolla on selvästi kenellä vähän jotain meikkiä, niin kyllähän se on vähän semmoinen, mikä hintti. Niin kuin semmoinen yleinen niin kuin ajatus vähän semmoinen. Toi on vähän niin kuin toi ei ole niin kuin, ei mies tee noin. Mutta sehän on nimenomaan tehnyt sit sellaisen Suomessakin jyssyä, että minä valitan ulkonäöstäni niin, ja tässä niin kuin. Niin, sepä se, että tietotavuus on niin muuttanut sitä, kyllä. Mutta se jostain ei tavallaan, että feminismi on silleen niin kuin hankala termi, että aina kun se nousee esiin, niin se niin kuin ikään kuin vie sen keskustelun näkevän väärillä raiteille. Joo. Tietysti senkin takia, että siinä feminismin sisällä ilmeisesti, jos olen oikein ymmärtänyt, niin on käydä aika paljon tämmöistä niin kuin vääntöä siitä, niin kuin tietoista puhdasoppisuuden niin kuin kamppailua siitä, että mikä nyt, kuka on oikea feministi ja miten se niin kuin feminismi pitäisi määrittää. Ja sitten tietysti se, että aina jos puhutaan feminismistä, niin sinne aina hyökkää joku vinkumaan, että miksi te haluatte miehiltä pois. Mutta mitä se ei tarkoita. Niin. Siis onhan toki, okei, totta kai tämänkin reaktion jossain määrin tietysti aiheuttanut ne feministit, jotka haluaa niin kuin, tavallaan niin kuin, ajaa sitä semmoista naisten ylivaltaa. Mutta niitä on tosi vähän. Niin kuin kaikessa siis on aina joku ääripää. Niin. Mutta tosi vähän sä törmäät sellaiseen oikeasti. Niin. Mutta se tavallaan se niin kuin, vie keskustelun pois semmoista aidosta niin kuin tasa-arvosta. Kyllä. Ja just se, että jos vaikka joku Tuomas Enbuske kirjoittaa siitä, että naistenkin pitäisi mennä armeijaan. Niin. Muistaakseni on. Oli, kyllä se on. Muista hänen tämmöinen. Niin. En minä mene sinne silleen, no, että miksi et hoida vanhuksia tai mitä, miksi et halua niin kuin naisilta pois sitä ja tätä. Koska esimerkiksi taas eilen mä kävin junalla hakea koira mun äidiltä. Niin. Joka, tai siis koira oli hoidossa siellä ja sitten sunnuntai-ilta ja mulla oli niinku orrastava sunnuntai-ahdistus ja oli kylmä ja niinku pimeätä, kello oli vasta jotain 5, mutta oli niin pimeätä ja sitten joku nuori mies seisoi niinku armeija-asussa, miksi sitä nyt kutsutaankaan, niin siinä junalaiturilla ja sitten mä vaan niinku just mietin, että voi tota niinku mies raukkaa. Niin eihän se tarkoita sitä, että jos mä haluan, että naisilla ja miehillä on yhtäläiset mahdollisuudet, niin ei se tarkoita sitä, että mä olisin silleen, että no onneksi noin miehet on tuolla armeijassa, ja tää on niin kuin ehdottomasti mun mielestä oikein, että miehet on siellä ja naiset ei ole siellä. Mulla ei ole niin kuin mitään hirveän ehkä niin kuin kattavaa mielipidettä tästä, mutta kun se just, että mä niin kuin keskityn siihen, mitä mä mielestäni sit osaan. Mm. Että jos mä voin avata sitä, että miltä tuntuu olla nainen, ja miten niin kuin se mun meikkaaminen on, no se on pois kaikesta niin kuin sit kuitenkin muusta, mitä mä teen, tai silleen, että mitä se tarkoittaa, ja että miksi mä niin kuin, en mä voi sohi joka suuntaan, enkä mä voi pelastaa koko maailmaa, ja jos mä oon vaikka mun mummon kanssa, niin kuin, niin eihän, että mitä. Tai sä muistat postaa sitä kuitenkin somea. Muistan mä, koska mä oon tällainen somehuori, no huori, tai no nyt huori, Tämä oli todella epäonnistunut tämmöinen itseironinen kommentti, koska ei saa huoritella ketään, mun hyvä huoritella itseäni. Mutta joka tapauksessa silleen, että kun nämä ihmiset, jotka niinku syyllistää siitä, että miksi et sä tee jotain tälle, niin eihän niistä tiedä, mitä mä teen. Sitten jos mä vaikka oon jotenkin huolestunut vanhusten hoidosta, ei ne tuu mulle sanoa mitään, että hyvä, että niinku, ei niitä oikeasti kiinnosta se, kun ne haluaa vaan olla niinku jotenkin hiljentämässä mua. Mm. Ja se on musta outoa, koska se, että mun mielestä me ollaan kaikki tässä samassa veneessä. Kaikki on niin kuin sen saman ilmastonmuutoksen armoilla, ja meidän pitäisi niin kuin tehdä asioita yhdessä ja olla toisillemme mahdollisimman kivoja, pyrkiä niin kuin siihen, ettei koulussa kiusattaisi hirveästi ketään, tai ettei tulisi ulkopuolisia ihmisiä, jotka tulee ampua sit kaikki lapset siellä koulussa, tai tekee itsemurhia, koska niin kuin niitä tehdään Suomessa ihan valtavasti, tai jonkun perhesurman, koska niin kuin elämä on helvetti, ja siitäkään ei uskalla kenelläkään puhua, koska eihän Suomen, niin kuin, ei täällä ole miehillä kauhean, niin kuin jotenkin tuntuu, että ei ne, niin kuin silleen, että oikeasti sellainen avunhaku ja keskusteleminen, että se on kai hyväksytty. Mm. Että edelleen täällä on tämmöinen tuppisuukulttuuri. Mun mielestä se on ihan kauheata. Ei se niinku, ja sille pitäisi niinku sitä
sitä pitäisi saada muutettua ja se muuttuu myös silleen, että ollaan niin kuin vähän kivempiä toisille. Ei huoritella toisille tuolla kadulla, eikä niin kuin tapella koko ajan jossain. Et mä niin kuin tajuu, että minkä takia se, että mä haluan sitä tasa-arvoa ja on feministi, niin miten siitä onnistutaan saada joku helvetinmoinen riita. Mä vaan toivoisin, että ihmisillä olisi niin kuin hyvä kasvaa täällä. Ja miksi on aina silleen, että joku kun tulee joku mies, että kyllä minäkin nyt, kun minulla on oma tytär, niin toivon hänelle hyvää, niin kun, että olen feministi. Niin, no, pitääkö sen olla sun tytär? Täällä on aika paljon muitakin naisia. Ja se on niin kuin ihan älytöntä. Ja sitten myös voiko se, että mies olla feministi? No voi tietysti sillä, tai että sä haluat tasa-arvo, niin että niin kuin totta kai siis kaikkien pitäisi olla. Sen takia mä tarkoitan niin kuin monennäköisiä, monenlaisia feministejä. Ihan, kun tätä mä itse asiassa mietin tänään, että silloin että nämä asiat muuttuu tosi paljon, koska silloin 90-luvulla, oliko se 80-luvulla, kun Juha Föör tuli kaapista, niin mä olin ihan silleen, että mitä? Että se oli niinku se oli semmoinen silmälasipäinen meteorologi, ja sit mä ajattelin, että kaikki hommat on varmaan tollasia. Ja jossain vaiheessa mun äiti sanoi niinku breaking news silleen, että Elton Johnilla on poikaystävä. Mä muistan, olisiko se Elton Johnin juttu tullut ennen tätä Juha Föörin kaapista. Juha Föör, Elton John, niin siinä on kyllä, mä niin näen heissä aika samanlaisen jonkunlaisen habituksen. Kyyleviä rillipäitä. Mun äiti sanoi autossa joskus, että Elton Johnilla on uusi poikaystävä, ja sitten mä olin sillä tavalla, että sehän on mies. Ja sitten äiti oli silleen, niin, että jotkut miehet tykkää miehistä, ja sitten mä olin ihan silleen, että what the fuck? Niin, että mitä? Mutta sitten se ei kuitenkaan sanonut silleen, niin, että no, että on niin kuin homo, ja sitten tämä niin kuin rakkaus ja tykkääminen sekoittuu. Mutta kuitenkin, että sitten niin kuin, että tämä niin kuin stereotypia homoista oli todella tällainen Juha Föör ja Elton John. Mutta nykyäänhän se on hyvin erilainen. Mut nyt on tullut mukaan myöskin Freddie Mercury. Joo, että se on hyvin laaja skaala. Hän on miestä mies. Hän on miestä mies. Mutta siis, mutta sillä mä luulen, että tässä feminismissakin on se ongelma, että varsinkin Suomessa, että se on aika sellainen yhden niin kuin näköinen, että täytyy olla tällainen, ja siihen on hyvin vaikea niin kuin samastua joidenkin, että se on aina, sen täytyy olla hyvä jätkä, sen täytyy kiroilla hirveästi, sitten sen täytyy istua niin kuin jotenkin, olla just silleen jossain kiroiluiltamassa. Ja esimerkiksi mulla on silleen, mä en niin kuin ihan samastu tähän, mutta sen takia on tärkeää, että me saadaan niin kuin tosi kaikenlaisia, koska kaikkeen pitäisi olla feministejä. Niin, ja ehkä just tavallaan se, että miten se niin kuin ehkä, kun on syntynyt semmoinen, tosi vahva semmoinen feministin stereotyyppi, niin semmoisesta lyhyttukkaisesta, meikkaamattomasta, vähän semmoisiin hipahtavaan kautta miehekkääseen rääsyyn pukeutuneesta telaketju niin kuin feminististä niin sanotusti. Ja sitten myöskin, kun tuntuu, että nykyään että silleen se feminismi ja on tavallaan, että nykyään niin kuin mä näen, että on tullut tämmöinen niin kuin on tullut sen hyvyyden aate. Että jos on feministi, niin sun täytyy myöskin olla sitten tämmönen LGBTQIV-aktivisti. Sitten sun pitää olla myöskin niinku tämmönen niinku rajojen avaaja. Ja siis että sun pitää, että jos sulla on niinku yksi niin sanotusti hyvä aate, mitä sä nyt oikein, okay, feminismi, että mä haluan näitä tässä. Niin sun täytyy ajaa kaikkia muitakin näitä tämän tietyn tyyppisen niinku älymystöeliitin ajamia hyviä aatteita. Tai sä et ole feministi todellakaan, jos sä vaikka suhtaudut välinpitämättömästi maahanmuuttokysymykseen. Niin se on mun mielestä niin kuin tässä nykypäivän keskustelussa jotenkin silleen helvetin raskas. Mutta se varmaan tämä tilanne vaatii sen, koska sitten niin kuin lähteäkseen käyntiin, koska se niin kuin tuossa on hirveästi asiaa, täytyy olla hirveän tiedostava, jotta sä niin kuin pystyt keskustelemaan noista kaikista. Ja mä muistan silloin, no niinhän se onkin, mutta senhän takia sitä pitää vaan niin kuin, no, on aina se, ne tuntuu, että ihmisen pääsee tarve niin kuin nöyryyttää toisia, että no niin, nyt sä et tästäkään asiasta taas tiennyt tarpeeksi, että pystynyt tämän tollasta. Ei tietenkään niin ole, mutta että se, niin kuin niin, se julkinen niin, keskustelu niin, on niin, paljon niin semmoista. Ja toistaiseksi se on ollut pitkälti mun mielestä, ja se on sääli, koska just se, että tota, mä muistan silloin, kun mä itse ehkä aloin, en mä tiedä milloin, no, varmaan, en mä tiedä, muutamia vuosia sitten, mä muistan kuitenkin, niin sitten kun mulla oli sillä ihan selvä homma, että mä olen niin feministi, mutta sitten kun tuli aina jossain vaiheessa, niin kuin, että rakenteet, ja mulla oli vähän silleen, että mitä tämä tarkoittaa, mä en ymmärrä, mä oon liian tyhmä tähän. Ja mä niin kuin, musta tuntuu, että aina joskus, kun mä näen jossain Twitterissä vaikka, että sitten siellä tulee joku, no, joku tulee
syyllistää jotain feministiä siitä, että taas tässä ollaan pahoitettu mieli jostain, että löysää sitä nutturaa just ja mene sinne mistelin oksan alle vaan niin kuin pussailtavaksi, että älä ota niin vakavasti näitä. Niin sitten kun siellä niin kuin nuoret tytöt, jotka selkeästi on silleen ihan niin kuin fiksuja nuoria tyttöjä, niin sitten ne vähän niin kuin vierastaa sellaista rakennekeskustelua, ne on enemmän sellaisten sitten niiden miesten puolella just, että no pitikö, että et tuolla on jotkut jotkut pahotti mielensä ja että toi feminismi on tollasta. Ja eihän tässä, niinku, kun tässä ei olla ketään vastaan. Niin. Tai en mä ainakaan ole, niin siksi niin. Jotenkin... Mutta mä, niinku, onhan siis se just, että mitä puhuit näistä telaketjujutuista ja noista niinku, tää stereotypia, niin sehän... Että varmaan niinku, näissä... Että silloin, kun homojakin tuli niinku, kaapista, niin ne oli aina ne oli rohkeita ihmisiä. Ne ei ikinä... Niinku, että ei voinut ajatella silleen, että jossain on joku niinku insinööri, hissukka, homo. Että oli aina se, että ethän saa yhtään homomainen. Nimenomaan. Mutta siitä se sekin oli joskus... Sekin on niin, sekä tuossa on niinku tavallaan se representaatio niin. Tavallaan, että miten, mitä on homous. Niin. Niin jollain tavalla se jotenkin pätee niinku tähänkin, että niin, minkälainen, minkä näköinen, niin. Minkä olonen on feministi, niin. Semmoinen niinku jotenkin rääkyvä ääninen. Mutta jotta sä oot, jotta, niin. Mut kun sä oot muutenkin silleen, sun täytyy olla rohkea, jotta sä tuot sitä esiin siitä huolimatta, että sun niin kuin päälle sit hyökätään ainakin verbaalisesti, niin silloin se, varmaan sä sit oot muutenkin sellainen ihminen, joka ei ole silleen, no minä nyt olen tässä letit päässä, vaikka en halua. Niin sit sä niin kuin oot sellainen räiskyvä, se varmasti ärsyttää monia. Ja, mutta eihän se niin kuin tietenkään tarkoita sitä, että kaikki feministit sit olisi sellaisia, tai kaikki, joilla niin kuin taipumus jotenkin olla tasa-arvon asialla, sit, että pitäisi näyttää siltä tai jotain sellaista. Niin. Että samoin kuin ei kaikki niin kuin hommat niiden, että ei ne ole niin kuin Jorma Uotinen. Tämä on myöskin hirveän semanttisia kysymyksiä. Puhutaanko me feminismistä vai puhutaanko me tasa-arvosta? Niin on, puhutaanko niin me niin kuin ihmisen arvosta? Siis, koska mä luulen, että paljon tästä... Niin kuin... Tämä on taas tämä, jopa vähän, mulla kävi äsken taas, sanon keskeytä, mutta mulla tulee niin kuin aina mieleen välillä, kun just sille, että nyt mä sanoin näin, sit niin kuin mä niin kuin näen sen, että joku tulee silleen, että toi ei niin kuin tiedä yhtään, mistä se puhuu. Niin pitäisikö mun sit olla hiljaa? Niin, en mä nyt niin kuin sitäkään, en mä aio. Mutta siis niin kuin, että paljon niin kuin musta tuntuu, että jos niin kuin ajatellaan laajemmin tämmöistä yhteiskuntaa, sitä, niin kuin, sitä tasoa, millä keskustellaan, niin mulla on puhuttu tässä, että nykyään kaikki haluaa huutaa toisille ja kaikesta niin kuin halutaan löytää se. Että jos sä mainitsit sanan feminismi, niin siellä on heti nämä joku miesten oikeudet, mitenkäs miesten niin. Ongelma. Siis tämä kaikkihan kumpuaa siitä, että tässä niin kuin näennäisessä hyvinvointiyhteiskunnassa meidän ihmisten on vitun paha olla. Niin, kyllä. Ihmisten on todella vitun paha olla. Ihmiset on yksinäisiä niin. Ja surkeita ja jotenkin niin kuin päämäärättömiä ja niin kuin hukassa. Ja siksi me huudetaan, siksi me riidellään, siksi me ollaan niin vitun vihaisia. Niin kuin nyt puhutaan niin kuin länsimaisesta ihmisestä, jolla on niin kuin, meillä on tavallaan helvetisti aikaa niin. Keskittyä kaikkeen. Ja meillä on helvetisti aikaa tajuta se, että vittu tää on paskaa ja niin. Sisällötöntä tää niin kuin niin. Meidän oleminen niin kuin laajassa mielessä. Niin mä luulen, että se on jotenkin semmoinen niin kuin... Nyt mä tekin lähdin tämmöisen hirveän tekin, tämmöisen... Itsekin olen kuulostaa jonkunlaista niin hyvistelijältä, mutta jotenkin, että kun ihmiset oikeasti pystyis enemmän nähdä sitä, että mistä me ollaan samaa mieltä ja mitkä, on, niin kuin, mitkä meitä niin kuin yhdistää. Eikä koko ajan vaan haeta sitä riitaa. Se on, mutta tietysti se on niin kuin ihmisluonnolle, koska ihminenkin on hirveän konfliktihaluinen eläin, niin se on tosi hirveän hankalaa, mutta että... Voihan me niin kauhean erilaisia olla. Niin, siis mä uskon siihen, että me synnytään kuitenkin kaikki on halutaan silleen ihan suhteellisen hyvässä maailmassa elää. Ja että ei me olla silleen, että pääsisinpä jo riitelemään, kun me tullaan kohdusta ulos. Niin. Mutta musta tuntuu, että monesti sekin, kun avaa jonkun Twitterin, niin siinä on jo valmiiksi sellaisessa tilassa, että on vähän silleen, että no mä välttelen mun töitä, mä en jaksa mennä tiskaan, mä menen Twitteriin. Sitten on niin kuin huonolla tuulella. Tai no, mitä mä nyt seuraan sillä välillä jotain jodelia, niin siellä se niinku ihmisten se, että siellä vaan niinku, siellä vaan haukutaan toisiin. Mä kauheasti pysty siis, enää lukea niinku, sitä. Oikein, siis jodelissa on parhaita nämä aloitukset, että jotain juttuja tai jotain paskaa henkilöstä Ja sehän ei ollut aluksi tämmöinen. Sehän oli ihan, aluksi ihan kiva, mutta sitten kun siinä on se joku... Olis pastorin kanssa, kun me tästä juteltiin, vai kenen kanssa. Sitten kun siitä olisi joku Hesarissa joku juttu jodelista, niin. Tai nyt liitteestä, jossa
niin sitten se, niinku sen suosio räjähti ja se sävy muuttui, kun veitsellä niin leikaten. Mun mielestä oli kyllä sitä ennen. Niin no okei, okay, mutta niinku, jotenkin mä niinku ymmärsin näin, että se mänsi sitä siellä. Joo. Mä oon 41. Mä oon vähän ohi. Mä oon vähän ohi näistä niinku jodeleista ja muista. Siis näppiäkin mä käytän hyvin niinku väkinäisesti, mutta jotenkin koen, että se on sillä tavalla ihan kiva kanava, mitä kautta tavoittaa semmoista jengiä, joka voi olla kiinnostunut mun jutuista. Niin. Mutta että, kyllä mä luin joskus sen jonkun julkisuoron sustakin jodelissa. Siis siellä on kuulemma kerrottu, että mä oon kuulemma ihan hyvä asiakaspalvelija ja ennen kaikkea ihana työkaveri. Ai joo, se kun minun laulaa sun työkaveri. Joo, okei, joku toi on mielenkiintoista. On siellä kertonut, että mä oon ihana työkaveri. Okei. Okay. Niin mulla on sotaan, että mä oon minimoinut nämä epäilyt muutamaa henkilöä. Okei, toi on mielenkiintoista. Okei, siis sanotaan, että suurin osa mun työkavereista on enemmän semmoista jodel-ikäisiä kuin minä ainakin. Mutta tietysti joo, se tietysti oli ihan sydäntä lämmintä. Joo, mutta juurikaan paljon muuta ei ole onneksi siellä ollut, mutta onhan se niinku. Mutta niin. Se vasta onkin, että jos niinku jossain Twitterissä silleen, että ihmiset marisee jostain ja niinku haukkuu jotain, niin kuinka surkeat on, että sä meet jonnekin jodeliin vielä niinku nimettömänä silleen, että puhutaan paskaa tästä. Niin siinä, ja, no joo, mut, niin, no se, joo, se on mun mielestä niin kuin, okei, kaikki se on tavallaan arvotonta. Niin on. Mutta että jos sitä voisi pistää kun se järjestyy, niin ehkä se jodel on vielä arvottomampi. On. Mutta että se on niin kuin pahnan pohjimmainen. Kaikki, niin mun niin, sanotaan muuta varmaan joka jaksossa jo, että nykyään mä niin kuin pääasiassa vaan katselen niin kuin bodareiden kuvia Instasta, koska se on ainoa asia, mikä etenkin rupeaa vituttamaan. Just niin kuin tämä niin kuin Me Too, helvetin hyvä asia. Niin. Äkkiä sä oot niin kuin ihan vitun täynnä sitä. Ja sit sulla rupeaa niin kuin inhoa itteäskin siitä. Puhuttiin, että rupeaa niin kuin vituttaa, että ei vittu, että miksi mua niin kuin rupeaa, tämä on hyvä asia, ja mua alkaa vaan vituttaa tämä. Niin sit se niin kuin. Ja sitten kun heitä, että ei tuosta näistä saatana laitteista enää, ei näistä pääse eroon. Ei, ja sitten just siis se vaan, niin kuin, että se koko homma pirstaloituu sellaiseksi ihmeelliseksi. Sitten joku teemailta televisiossa, niin sitten sielläkin on vaan just sitä, no kuinka sitten flirttailla. Just sillä, että pitäisi olla jotenkin tuntuu, että keskustelusta on kadonnut semmoinen, että siitä olisi oikeasti oppia jotain uutta. Että se on vaan sellaista ihme läänkyttämistä. Itse asiassa tuossa oli siis Ylen tämä ohjelma, tämä perjantai. Joo, hei, mä luin siitä, missä oli Katju Aro. Joo, tämä oli tämmöinen feministi ilta siinä. Ja siinä just huomasi sen, miten hankala aihe tämmöinen, tämä feminismi ja tämä on niin kuin miestoimittajalle, jolla on hirveän vahva identiteetti, että mä oon hyvien puolella ja mä oon hyvä jätkä. Mun täytyy jotenkin vitusti tuoda sitä esiin. Se ei vissiin ollut mennyt ihan putkeen ainakin. No siis se ei ehkä mennyt kummankaan osalta niin näiden toimittajien. Siis mä tavallaan huomasin ihan hyvä. Mä dikkaan sitä ohjelmasta. Mutta siis täytyy sanoa, että Roosa Meriläinen. Monista hänen ulostuloistaan on välillä ollut se, että voi vittu. Mutta siinähän mä tajusin, että tämä on oikea tyyppi. Joo. Hänen niin kuin, tavallaan sellaiset niin kuin, näkemykset niin kuin, tämmöisestä niin kuin, yksilön seksuaalisuudesta ja semmoisesta niin kuin, vapaudesta oli muistakin hirveän niin kuin, piristäviä. Ja semmoinen, niin kuin, että sillä on se hyvä, rento asenne, että jospa kaikki itsensä feministiksi mieltävät ihmiset osaisi jotenkin niin kuin kommunikoida itsensä tolle yhtä aikaa niin kuin asiallisesti, aatteellisesti ja hauskasti. Joo. Kun tästä Katju Aro, nothing against her, mutta oli se vähän semmoinen jäykänolainen. Toki se blondi jätkä ja se toinen juontajista, mä olen sen jätkän nimeä nyt, laukosin niin jättimäisiä kommentteja myöskin. Että sanotaanko, että en mä niin kuin ihmettele. Niin. Mutta että siis, joo, mutta no näinhän se just on, että kun feministä, niin kun kaikkia ihmisiä on erilaisia. Ja just silleen, että no, mutta Roosa Meriläinenhän on silloin, että ehkä niin kuin ensimmäisiä ihmisiä, jotka mun mielestä Suomessa on näin niin kuin mun näkökulmasta jotenkin, tai niin kuin mitä mä muistan, niin tuonut feminismi esiin ja ollut just, en mä nyt niin kuin ollut silleen, että vau, että onpa ihanaa, että ollaan tommonen pinssi, jos lukee niin kuin jotain tosi härskiä, koska mä olin vähän silleen, että mutta siis se oli tosi rohkeata silloin, koska just silloin, että joku kuitenkin oli silleen, no mä nyt niin kuin on tällainen, sanottepa te mitä tahansa. Niin, ja kaikissa tämmöisessä niin kuin, kahdessa poliittisessa vauhtamisessa, musta on hyvä, että joku puhuu niin kuin, siitä jotenkin siitä semmoisesta, että niin kuin, hirveän semmoisesta niin kuin, fyysillisestä seksuaalisuudesta, mihin nämä niin kuin, tämän merilaisen jututkin menee semmoiset. Se on semmoinen, se puhuu sitten pillussa tosi niin, paljon. Että jotain niin kuin siinä karvotuksesta puhuttiin, niin se sanoi, että no,
Että jokaisella tietysti nyt voi olla, että ei se ihan niin kuin näistä karvotuista. Mm. Jotkut tykkää, jotkut koe, että se on mikään niin poliittinen juttu, mutta että hän on huomannut ihan omasta henkilökohtaisesta kokemuksesta, että kun ajelee alapää karvat, niin saa paljon enemmän suuseksiä. Niin just. Tämmönen, siis näin. Joo. Samaan aikaan hän sanoi, että sille, että jokainen tekee niin kuin haluaa, ja tämä on hänen kantansa. Ja niin, vähän niin, silleen kepeä, humoristinen ja tänne pieni niin kuin seksuaalisesti vapautunut niin kuin vitsi siihen päälle. Ja kuinka paljon se just puhuu tavallaan siitä semmoista kehopositiivisesta ja semmoista niin kuin naisen positiivisesta seksuaalisesta niin kuin energiasta. Mutta se on niin kuin voimaannuttavaa ja niin kuin eheyttävää. Ja mä en koe sitä niin kuin miehenä kiusaamiseksi. Niin, ja sitä varmasti moni sellainenkin ihminen jaksaa kuunnella, joka ei välttämättä ole niin kuin valmiiksi silleen, että no niin, että minähän tässä myös olen feministi, vaan siis silleen, että on silleen, että ai jaha, että okei, että voiko näinkin ajatella. Ai, tykkääkin seksistä. Niin, ja silleen, että eikö se olekaan niin kuin sellainen, että sä haluaa niin kuin hakata kaikki miehet. Niin. Että mitä? Niin. Että eikö feminismi olekaan niin kuin sitä? Että... Niin, ja se ei halua katkaista kaikkia kuluja jotenkin semmoinen. Niin. No joo. Mutta että tota... Täytyy katsoa se, koska mä... Ei katsota nyt pelkästään, koska siis Twitterissähän sillä oli taas tarkoitettu pelkästään tähän negatiiviseen tässä. Joo. Katsotaan, siinä oli kuitenkin myöskin just niin kuin... Siinä oli hetkensä ja just, nimenomaan ne oli Roosa Meriläinen antoi sinne niin kuin nämä hetkensä, mutta että... No hyvä, kuulun. Me on tässä ihan mukavasti tuota materiaalia, niin pannaan tämä tältä erää poikki, jatketaan joskus myöhemmin. Esimerkiksi just niin kuin puhuttiin tämä... Mystinen nainen on. Hieno. Olisi ihan oma maailmansa. Onko nainen mystinen vai mies? Kumpi on mystinen, mystisempi vai onko missään mitään mystiikkaa? Mutta se on olkoon seuraava. Hei, joo. Tuhannet kiitokset, tämä oli. Kiitos paljon keskustelusta. Toivottavasti tota noin niin... Et saa ihan hirveästi vihasta palautetta kaikista näistä harkitsemattomista lausunnoista, sieltä todennäköisesti kadut ja nähtäväksi. Kadutetaan stop-nappin painamisen jälkeen.